Tervetuloa Suomen sijoituskansa jälleen kerran uuden sijoituskästijakson pariin. Tutussa antilopiin silta Kympin podcast-studios hölisee meikäläinen eli Kevin Van Dessel. Tervetuloa munkin puolesta. Tässä vieras höpisee Teemu Liila. Pöydän toisella puolella Tubetta ja Lahden oma Pikachu ja rentomään Ronaldinho. <laughs> ei, mä niin vielä. Okay, okay, Kyllä, okay. Se on Rentomäki, se on Rentomäenikin. Ja, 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 myös Renkomäen Ronaldinho, oli Jaakko Parkkali, tervetuloa sijoituskästiin. Kiitos paljon. Eikö toi oo Wikipediasta toi? <laughs> on, et, on, se on <laughs> sieltä. Sieltä. Me, mä, en, en, en mä en oikein kuullut noita lem, lempinimiä, on se kuullut noita. Mut, mun mielestä Renkomäen Ronaldo ehkä itse joskus keksinyt, mutta siis toi okay. Pikachu-juttu, niin mä kävin joskus mun omassa Wikipediassa, sitten on kauan aikaa. Niin siis, voi, kuka vaanhan voi kertoa niin. Wikipediaa. Joku heittänyt, se ei ole oikeasti mun lempini, mä en tiedä, no, mistä okay. tulee. Vai se on Rymy Parkkali, sitten on Jake Lahest, sitten on ihan Jake, no sitten on varmaan Parkkali, on, onks muita? No sitten on ja, Jaskaan sellainen, niin Jaska. ku, vaikka Linde Jaskaksi. Jaska. Ja itse asiassa, maksikin vaikka, mä en ole maksi tuntenut lapsuudesta asti, mutta Jaska oli niin kuin ennen jakea. Se oli niin kuin Jaakon lempinimi silloin, kun mä olin lapsi. Ja eikö säkin tuppaan niin kuin keksiä kaikille saman nimi sellaisia, sellaisia yhteisiä lempinimiä? vaan ainakin katsoin, että puljojärveessä kutsuit ihan randomisti, voi olla se oli tosi hämmentynyt. Jepu. Niin. Jepu, joo. Mä, mä pulle. Hei Jepu, mä kutsun sua Jepuks. Sitten se on silleen, se on ihan ok, mutta ei kukaan kutsuikin mua jepuksi. Ja sitten itse asiassa nyt tietysti kaikille katsojille äh, tota, selvennys, minä ja Teemu pelataan samassa joukkueessa jääkiekkoa, niin myös siellä mä lempi nimet. Niin Että niin kuin burskihan on mulle burmis. Niin jo. Mutta joo, tää nyt on vähän tämmöinen inside. Mutta kiitos, kiva olla täällä. No niin, joo. mahtavaa. Hei, tänään me käsitellään vähän sun tubeuraa, kaikki käänteitä, rahaa mutta sitä ennen meillä on hirveä litania ja lämpökysymyksiä, toivottavasti nämä on ihan hauskoja. Ihan ensimmäinen on, meillä on, meillä on tällainen pieni ohjelmanumero luvassa. Me ostettiin Oho. kolme irtokarkkia ja nyt sun pitää <coughs> laittaa toi pipo silmille ja sun Joo. tehtävä on sanoa, että mikä karkki on kyseessä, eli sen nimi. Vähän jos se se tie, niin sitä. arvata sitä ja kuvailla, miltä se maistuu sun suussa. Joo. Kaikille katsojille ja kuuntelijoille tiedoksi, niin meillä on spottarissa YouTubessa video, niin sieltä voitte katsoa. Eli siis Teemu nyt vaan ruokkii no, sinua. Mä, mä se mun suuhun? Joo. joo. Ja siis Kevin, mehän laitellaan aina Teemu mukaan. No, irtokarkkikuvia. Mä oon tieto, tietoinen tästä, Teemu on fanaattinen ah. tästä asiasta. Siinä on ensimmäinen irtokarkki. Mikä irtokarkki on kyseessä? Ei mä, en, näytinkö mä siitä? On me sitä? Niinku, me voidaan laittaa tähän se kuva. Joo, laitetaan tähän. Oi, oi, Tää ei oo kirpeä, mutta tää voisi olla kirpeä, että se on meidän Tämä Tää on niinku... O, tää on se, se pyöreä tuttifrutti, eikö ei ei oo. <laughs> ei oo? Ei oo. Ei oo. Ei oo. Maistuuko yhtään salmiakki? Ei. <laughs> <laughs> ei maistu sulle. Se on ihan pieni. Onko tää salmiakki? On. okei. Okay. Siinä on osa salmiakki. Okei. Okay. Ei tää, tää on jotenkin... Mä luulen, että se on se pyöreä tutti. Okei, okay. okay, joo. Onks se nimeä sillä? Pää. Eikö se ollut Veggie Sour Gums? Gummies? Okay. Ah, okei. Okay. No. Joo. eli nolla kautta jotain. Joo. Vela. Vela. Mitä sä teet? Eikö mä oon tästä Tuleeko se vielä? Joo, tulee. Okei, okay, tää on mun lempiyhdistelmä nyt. Okei. Okay. Nyt mua jännittää. Nyt saa avata. Mitä Teemu laittaa? Sä oot tehnyt ton ennenkin Ronialle himas, että niinku etikin... Miten noin tuli noin smoothisti? No toinenhan, toinenhan on tutti, pyöreä tuttikarkki. Okei. Okay. Ja toinen on... Mm. <tum> on mun tuntut... Kuinka tuntut... monta tilaa teillä on lähtenyt tän ensimmäisen viiden minuutin aikaa? Eikä, vaikka on... <tum> muutama. Toinen on... Toinen on normitutti ja toinen on kolatutti. <laughs> et sä vieläkään maista salmiakki. Jevää maista kyllä salmiakki. Se on jälkeen. se salmiakki pääkalla. Ai se on se. Mutta hei, mutta tutti, olen... tutti, meni... oikein. Niin meni. Joo, se oli helppoa. Se oli 33 prosenttia onnistumisreitti. Mutta pakko sanoa, että kyllä se näkyy, että sä et oo syönyt niin paljon nyt lähiaikoja irttareissa. <laughs> mä, mä, oon venannut niitä kuvia, mut... Joo, mulla on nyt ollut, mä oon niinku... Mä oon saanut semmoisen kotikasvatuksen kotoa, että meillä ei himas ollut ikinä mitään makeeta ja ei ole mitään karkkikaappia ollut, niin mä oon oppinut se aikuisellekin, että, että, mitä vähemmän sulla on himas makeita, niin se on parempi. Ja sitten jos sä käyt joskus jotain makeat hakee, ne pitää syödä heti, ettei sälötä mitään. Pitää syödä heti? No siis sillä tavalla, että ne ei jää sinne, ei mitään vajaa, pussee kaapis, koska se on epäterveellistä. Et Just jos, sitä, jos mä oon puoli kiloa, mä, syyn, mä syön se yhdessä <laughs> illassa. syödä se heti. <laughs> Tää lähtee nyt ihan oudona raiteella, mulla on pakko mainita, että mulla on tämmönen, siis ihan oikeasti mulle käy näin, kun mä syön makeisiin mä menen nukkumaan ja mulle jää niitä makeisiä sinne mun asunnon keskitasolle, niin mä yöllä herään, mä herää vessaan tai mutta mä herään yöllä. Sitten mä menen, sit tää ei oo vitsi. <coughs> mä, mä otan niitä mässyä, just tolleen silmät kiinni. Ja mä menen takas sänkyyn, <coughs> syön näitä tälle tälleen unissani, oikeesti niitä karkkeja. Ja sit mä muistan aamulla, että mä muuten taas lähesille sille tripille, että mä menin syömään niitä mässyyä, Koska jotenkin, kun mä saan pitkästä aikaa sitä makeeta, niin heti kun se Äkku on laskenut illasta, syömään niitä yöllä. Tiedäks mitä? <tulut> siis mulla on sama juttu. Häh? Joo, okei, okay, okay. no. siis mä en tykkää niin paljon irtokarkeista. Mun tyttöistä voi joskus ostaa netistä, että napsi sieltä, mutta mä itse tykkään niinku suklaasta. Siis jos meillä on suklaat jäänyt jääkaappiin, niin mä herään yöllä. No usein se on niinku itse asiassa kaksi kärpästä jos mä käyn vessassa ja sitten mä käyn suklaalla. Okei, okay, joo, joo, <laughs> joo, joo, joo. joo, joo. <laughs> ja sitten mä taas muistan aamulla sille vähän sellainen outo sille että onko mä vielä suklaata. Joo, okei, okay, toi on jo yleensä. Joo, se on, se on juttu. Mutta siis sulla on tällainen tapa, että sä et niin tai mä tulkitsen tän näin, että sä et syö pelipäivisin koska sä, no ensinnäkin sä oot laittanut mulle kommenttia, kun mä söin ennen pelipäivää irtokarkkia, että mitä äijä syö ennen peliä, ja se toinen oli, kun me oltiin siis tuolla jokereiden uj tapahtumassa, niin sä sanoit, että en kehannu laittaa sulle eilen irtokarkkikuvaa, kun skippasin pelin, niin tämä on jotenkin pyhä asia myös sulle ilmeisesti. tämä on pyhä asia. pitää piilotella. Ja se on itse asiassa tullut siitä, että mun hyvä ystävä Jonne se isä, legendaarinen Marko Jantunen, niin Japi sanoi aina, kun se vei treeneihin junnuna, että, että, ikinä ei makeisia ennen peliä. Ei makeisia ennen peliä. Se on mennyt perille. Se on mennyt perille. Ja terveisiä. Japille terveisiä. Me katsottiin Wikipediasta, niin kuin siinä näkyy, että missä kaikissa tosi TV-ohjelmissa sä oot ollut. Ja on ollut ihan sikamonesti niin TV-ohjelmassa. Ja mikä on ollut paras ohjelma, missä sä ikinä ollut? No kyllä se on Farmi Suomi. Et mä olin silloin Farmin ykköskauden, niin kyllä se oli sellainen si siiste juttu. Sitten se oli jotenkin niin uniikki silloin, kun Farmi tuli silloin Suomeen, kun aina välin noita uusia formaatteja tulee ja sitten niitä on aina tehty jossain muualla niin kuin maailmassa. Sitten olitiko tehty jossain Norjassa tai jossain? Sitten mä muistan, lipposi Jussi oli Moskitot silleen, että hei nyt tulee niin kuin Farmi. Tämä on niin erikoinen juttu, että me nyt jaksa sä tänne. Mä sanoin, mä, mä lähden sinne ja sitten kun se oli tavallaan, kuka ei tiennyt, nykyään, kun farmille jengi selkeästi menee, välistä kattonut aika vähän, niin siellä, sekin on jo niin juonittelu. Mm. Niin se eka farmi, kuka ei tiennyt, että miten tämä toimii, niin se oli tavallaan sellaista kuin niinku kilpailemista, mutta ihan super niinku, hauskas hengessä. Varmasti se on sitä nytkin, niin kyllä se farmi oli. Sitten meni finaaliin, mä olin toinen ja se oli niinku mun sellainen niin kuin, tosi käänteetekävä juttu muutenkin niin mm. mun, mun niinku, duuneissa ja uralla, niin kyllä mä sanon, että se farmi. No silloin mä muistan, mä seurasin, mä katsoin kaikki ne sun reaktiovideot siihen farmiin. Ja sitten toinen juttu, minkä mä muistan sieltä kaudelta, on se, että seksikäs suklaa mun mielessä jossain siinä tiputuskilpailussa, niin sanoi, että kysyttiin Suomen kansalliskalaa, vastasi joutse. Ja joo. Mito, se, oli se oli, muu, se oli huikea kyllä, mutta sekin on niinku... Huikea persoon, mutta se ei mennyt oh. ihan nappiin se tietovisa silleen. Ei, se oli jotenkin legendaarinen. Ja sitten Viki hakkas sitä niinku niin vastauslautoon päähän jo siitä, tässä tulee meemi, tässä tulee meemi. Ikehän on huikea haamo, siis niin kuin et, niin et, ihan huikea tyyppi. Jos se on ollut paras, niin mikä on ollut paskin TV-ohjelma, missä olet joutunut olemaan? No ei ole kyllä mitään sellaista, mikä se teki tosi on. Mä sanon varmaan, että ehkä noin, mä oon ollut jossain kokkiohjelmissa, niin ne ei ole vaan ollut mun juttu. Et sit mä oon tajunnut niissä, että kun mä en oikeasti oikein niin kuin laita ruokaa ja silleen, niin mm. että mä oon ehkä erilainen viihteen ja sisällöntekijä kuin, niin kuin kokkaaja. Niin sit niissä mulla on väliin tullut silleen, että ei, ja tytti, että ei se mene läskiksi. Tai siis silleen, että, sanotaan, että ehkä, ehkä noin ruokaa, hommat ei ole ei ole niinku ehkä, ehkä mulle. Että. Okay. Aika poliittinen vastuu. Yeah. Sä on heittää ketään. Niinku <laughs> mä haluan, että, mutta ei ole, ei ole oikeasti ei ole mitään sellaista, että mulla on jäänyt jostain. Koska kaikki on oma tarinansa ja, ja, ja kaikki on, niinku, on oma juttusa, että, mm. että missä on ollut messissä. Niin. Kyllä. Hypätään hei seuraava lämpökyssäinen pari. Mikä on sun lempijuoma ja miksi on rasvaton maito? Rasvaton <laughs> Siis rasvaton maito on ihan sika hyvä. Mä juon sitä niinku, mä viikottain rasvaton, mä oon sitä koko lapsuuden, Mutsi on mulle sitä juottanut. Ja se on mun mielestä paras niinku ruoka ja herkku ja janojuoma. Jos mä juon karkki, Jos mä syön mun jauheliin ja makaronin sekoitusta, mä syön sitä tai juon maitoa ja, ja se, on, se on hyvä. Eikö se ole ja kaikkea? Mun mielestä siis... <laughs> <laughs> jengiä vihaa sitä. <laughs> siis... Mä ymmärrän maidon ruokajuomana vaikka mä en dikkaa siitä, mutta se, että joku juo maitoa janoa on mun mielestä niin semmoinen psykopaattinen ilmiö, miten mä en vaan pysty ymmärtämään. Ja yksi, mitä me itse asiassa räntättiin Teemun kanssa... Ei mä oon räntänyt mitään, mä oon ihan eri mieltä. Ootko sä maitomies, Teem? Oon. Mä juon rasvatonta maitoa janoa ja se kun sä syöt pullaa tai puuroa, niin sille tulee maitojano. Sä et vois juoda mitään muuta kuin maitoa. Se on ihan törkeen... Niin kuin nimenomaan niissä jotenkin vilja- ja maitotuotteissa niin tulee sellainen, että sä tarvitset maidon siihen. Mut, en... siis mun mielestä niin härrä juttu, juttu, että siis niin kuin valio ja nämä isot nämä, niin kuin maitoa tarjoavat firmat, niin nämähän niin aivopesemmeet muksuna ihan mm -hmm. älyttömästi. Jos te meette, en mä tiedä nyt enää, mutta ainakin silloin nämä kaikki ala-asteen niin seinät, kaikki enet, vaan täynnä semmoisia valiojulisteita, missä lukee, että maito kuuluu siihen niin ruokaympyrää ja aluksi oli, että pitää juoda lasillinen maito, niin sitten se on niin kuin, tieksä, niin kokonaisvaltainen niin terveellinen ruokavalio. Sitten se jossain kohtaa oli silleen, että ei pitää myydä enemmän, sitten oli puolitoista lasillista maitoa, piti olla. Musta tuntuu, että me, ollaan niin tykkäämään maidosta niin ihan sille junnus lähtee. Tuo on aika hyvä haku, koska totta, noihan se on, ne teemuselänteen kaikki. Mm. Maitomainokset. Niin, ja just. jotenkin se, se oli totta, että ma maitoa pitää ju juoda. Toi on, toi on hyvä. Toi on, on ruokalla totta. Mutta mä en e ymmärrä, miten paljon saanut semmoisen niskaotteen niin koulusysteemistä, että ne on ollut silleen, että okei, että aivopeskää meidän kakkosuokkalaista Jormaa ja Anna liisaa täällä, että se on ihan. ok. Niin miten se on tapahtunut? Siellä on joku saunottanut oikea tyyppiä täältä, että siinä on tota, just näin. onnistuttu. Seuraavaan. Kuinka monta ihmistä tarvitaan vaihtamaan Jaken Ööö, siis tota, öö, <laughs> Aa joo tää liittyy siihen mun yhteen videoon, minkä mä laitoin, kun mun kämpäs oli siis neljä, minä plus kolme ihmistä vaihtaa mun mm. lamppua. kaikki kävi siihen vuorotelle ja sitten joku sen lopuksi sai siihen kiinni, ja mähän olin ostamassa sähkömiestä mulle himaa, kunnes mä sitten maksi sanoi, että laitat sen vaan siihen kiinni. Joo. Tää oli siitä mun yhdeltä vlogilta, joo joo joo, mä mietin, että hetkinen hetki, että mikä juttu, mutta joo. joo. Mulla on siis upotetut valot himassa. Joo, mä ajattelin, että niitä ei niinku pysty vaihtamaan, mutta, mutta nehän pystyy aika helpostikin vaihtamaan. Siinä on semmoinen klipsuvaa sun muuta, kun ne saatat sen sieltä upotetun valon pois, sit se, se johto, se roikkuu, mutta sitten laittaa semmoisen niinku välipannaa siihen kiinni. No niin. Niin. Siinä oli vähän kikkailtavaa, mutta kun on okay. naapurissa, niin jätkät tulee se. Mulla on muuten huomenna tuparit ja lamppu kiinnittämättä, niin tulitko se kiinnittää se. Mä, no, en mä, on, mä, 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 oon tuskaillut sen, kun joo, nyt, joo. tämä lamppu pitää kiinnittää, niin... Mä otan porssin pikku, pikku, mulla on semmoinen pikku porukone, porukone, porukone himassa, semmoinen ihan pie, pieni pistooli, niin mä otan sen Mä tuun vetä se. No niin, tää oli hyvä. Se on sovittu. <laughs> All right. <laughs> uh, milloin sä aloitat vapaa -auttelun? Siis mä oon, mä oon kurssilla. Se on alkanut jo. On. Okei. Joo, joo. No, no, hyvä, että se on saatu sitten perille. Koska... Se, on, se on alkanut siis tuosta etumainen, etumainen, takamainen. Mutta siis tota, mä oon Veikka Markkasen kanssa, Veikka Markkanen pelaa mun ja teen mun tota, jääkiekko. Niin mä kysyin yhdessä jääkiekko-treeneissä, että haluuks joku lähteä vapauttelemaan. Ja, ja mun frendi Max, Max Blomfeldt käy siinä salilla ja se on sanonut, että siellä alkaa alkeessa kurssia sitten tota... Veikan mä saan mukaan. Mä alle kolme kertaa viikossa. Se on ollut hauskaa kyllä. Se on kova sportti. Paljon opittavaa. Ja, Veikkakin on nyt käynyt sun kanssa. Veikka on käynyt, joo. Me ollaan niinku aina paria painitaan. Ja. Se on hauska. Se Milla, on hauska. Millas, millas, se on? Mitä te niinku harjoittelette siellä? No se on, siis sehän on vähän kuin lä- oh, sä lähtisit oppimaan niinku siis niinku tanssimaan. Et sehän on tosi semmoista, mm. niinku, että painiliikkeessä vaikka, että toinen tulee toisen päälle, niin kuin lähetys ja asento ja jalka pitää saada niskan takkeja. ei siellä aina astu hiki, kun se on semmoista tosi niinku rauhallista, että opetellaan liikkeitä. Et aika vähän opetellaan vaikka lyöntejä mä kaikkihan luulee, että kamppailusali, niinku, että siellä jotenkin niinku mätkitään. Mm. Mm. Sitähän se ei ole. Sehän on kova urheilu ja siellä <coughs> kehohallintaa, liikkeitä. Mulkin on tosi vahvasti niinku eri lihakset vahvistunut, mitä ei käytä lätkästä tai punttisalin. Mm. Niin. Se on hyvä urheilu, mutta kyllä mäkin tässä aikuisia, kun kokeilee jalkapalloa, kokeilee vapauttelua ja jo, käy kerran kesässä hakkaa padelmaalle paskaksi, niin kyllä mä oon niinku sen tajunnut, että kyllä mä oon niinku lätkäjätkä. Että, että tota, kyllä vaan, niinku, kyllä mä kuitenkin aika lailla se ykköslaji on lätkä. Että. Pitäisikö meinkin käydä kokeilemaan vapauttelua joskus? Käykää, tulkaa sinne näin väistä vähistään nelistä. Joo, joo, sijoituskästiin. Siis taas on, että jätkät messiin, niin otetaan siis toi tykypäivät. Jälkeen... Mennään sinne vääntelee toisimme. Sen jälkeen kylpylää, spa. Sitten kylpylää ja sun pitää kevi joku kerran tulla. Me ollaan Teemun kanssa puuttu, niin mennään tuonne Flamingon tota, sunnuntai okay. kylpylään Mä käyn väliin frendien kanssa käydään. Se on ihan kiva. Pitää käydä kokeilemassa. Joo. Vika lämpökyssäri. Niin kuin, no, niin kuin tässä on tullut selväksi, Teemun kautta tunnettu, mutta tämä on niin kuin meidän ensi tapaaminen. Kyllä. Ja se on niin kuin huikea tyyppi ja huikea energia mistä se energia oikein kumpuaa? Sä oot juonut vaan puolikkaan kupin kahvia tässä. <coughs> mä, siis kiitos, kiitos Kevin. Ää, lämmittää mieltä, se on kauhean, tulee hyvä fiilis. En, en, mä tiedä, siis mä vaan oon sellainen. Siis ei, ei kai siihen muuta vastausta, että, että tot, niin kun, mä aika paljon niin kun elän niin kun, varmaan tuossa kohtaa tullaanko kohta niin kun puhutaan tuosta YouTube-hommista muistaa, että kyllä mä, niin kun, mä elän niin hetkistä ja ärsykkeistä ja energioista ja ihmisistä. Sitten kun mä oon himassa, sit vähän mä oon himassa aika paljon myös iltasi yksi ja sitten sit siellä mä vähän niin latauduin ja oon vähän niin kuin laturisen muuten ja pelaa NR ja, ja välillä murjotaan ja välillä ahistaa ja näin, mutta sitten kyllä mä oon niin lähtökohtaisesti tosi positiivinen, että sitten kun mä näen ihmisiä ja pääsen paikkoihin ja tämäkin tilanne, tiiotsä, että eihän tässä voi olla niin kuin syttymättä, että me, meillä on mikit, kamerat, se me jauhetaan äijien kanssa läppä niin näähän on niin kuin tai sille lähtökohtaisesti että tämä elämä on aika kiva. Mm. Niin sitten mä koen, että tämä elämä on jotenkin sille vähän tämmöisellä niin hassulla tavalla. että mm. Mä, niin kuin silleen, mä vähän puoli hassuttelen omasta mielestäni, niin vaikka välillä pitää myös vakavoida. Mm, siis ennen kuin me tunnettiin, niin totta kai videoilla näkyy se sun energia, mutta sit, sit, aika helposti niin kuin monesti nyt kelaa väkisinkin, että okei, että vitsi, että on jo energinen videoilla, että miten se saaton on niin kuin tohon videolle, ton energian, mutta kun se sama energia on niinku äijällä ihan niinku koko ajan, jossa sä oot jossain, kun sä tulet hallille, niin sä tyyliin niin välillä kättelet vaan jengiä siellä käytäviltä. Et <laughs> moro, tai moro Jaakko Parkka, Jaakko, ne ei ole edes meidän jengis, että no itse asiassa just noin loppunut jäämorro se että tuu tänne omaan koppiin. <laughs> mä, mä tykkään esittäytyä, koska sit mä huomaan, mä välillä, mä, oon käynyt välillä, kato, kun, sit, kun mäkin oon tullut tuohon joukkueeseen, mä välillä kättelen silleen, morjesta, Jaakko Parkkali, terve. Hmm. Joo, kyllä me nähtiin viime tiistaina. Ai jaa, okei, tiitti. nyt, tii, tii. <laughs> tota, Koska aina pitää niinku huomioida, että mun fa Faija on tota, te te tehtaanjohtaja, Faija on ollut koko ikäseni niin fajan aina opettanut, että kun tullaan ammulta ja paikalle, niin sanotaan kaikille huomenta, kun otetaan silmiin. Hmm. Eli mun mielestä tämmöinen niinku perushuomioiminen on aika niinku tärkeää. Hmm. Miksi sä aloitit, Jaakko, YouTuben tekemisen? 2015. Onko nyt lämmittelykysymys toi? Nyt on lempi osuus, koska mä oon, mä oon tämän ohjelman iso fani. Niin tota, tota. Me voidaan kysyä sellaisia <laughs> niin kuin lämmitys. Just, just näin. No ei siis kaikki alkoi siis parhaan ystäväni Arttu Lindemannin kautta. Että 2015, mä olin silloin 19, asuin Lahdessa. Arttu alkoi tubettaa, oisko ollut 2013. Se lähti Ruotsiin vaihto oppilaaksi, alkoi tekee sieltä videoita. Ja sitten kun me ollaan Artun tutustuttu lätkäjoukkueessa niin Lahdessa 12 vuotiaana ja duunattua ne kaikkeen. Ja sitten Linda alkoi tekee videoita ja sitten se oli silleen, että et, tuota, tuu, tuu videoille kanssa käymään. Ja sitten mä pyörin, pyörin Linden videoilla ja tehtiin sinne chipsi semmoista chipsiliikasarjaa. Ja, ja, ja sitten musta tuli ehkä joku lainen hahmo sitten siinä Linden kanavalta ja muuta. Ja sit Linde, Linde, sitten paljon, paljon kylvi, niinku siementää, että vitsi että, et, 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 kun sulla on potentiaalia, että alat tubettaa ja tee oma kanava. Ja mä olin silloin niinku ammattikoulussa ja kutosen keskiarvo yläasteelta ja, ja, ja niin kuin ei, en mä päässyt edes metallialalle opiskelemaan peruskoulun jälkeen, niin ei mulla ollut tavallaan niin kuin, ei mulla ollut ikin mitään sellaista, että, mä, että mulla on joku urahaave tai mä menen mm. kouluun tai jotain. Mä olin sellainen niin kuin lätkä, jatka, joka pelas vaan hokia ja vietti frendien kanssa aikaa aika huolentoon nuoruutta ja aiku, niin kuin aikuisuuden kynnyksellä kynnyksellä 19-vuotiaan. Sitten Linde teki mulle kanavan ja videon ja, ja Jeesus tosi paljon siinä alkuun. Ja, ja tota, sitten mä aloin sitä kautta niinku ja tehtiin Linden vanhempien mm. Linden niinku mm. semmoisessa huoneessa videoit siihen tyyliin eka, eka kaksi vuotta, vuosi ihan, täysiä. täysin ja siitä se alkoi 2015, että nyt kahdeksan puoli vuotta mennyt ja, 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 Linde on siitä alusta kyllä ikuisuuden kiittäminen, että me mm, lähdettiin no. silloin sitä tekemään tolle ja Linde, Linde mun pumppasi, että ilman Linde olisi tässä ja, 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 ja Linde on sitten niinku tosi sellainen yrittäjähenkinen tyyppi ollut aina ja, ja se jotenkin niin silloin Niinku, mikä ja, hauskaa ajatella jälkeenpäin, miten fiksu äijä on kyse, että se jotenkin niinku niin nuorena oli jo sille 18 vuotiaakin Linde niinku manifestoi sellaista, että, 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 että sä et ottua kodin terrasduunissa, että kun sä painat tätä vuoden, tiedät sä kaksi, niin sä oot ihan, tiedät sä, sä lähet. Me lähdetään tästä. Ja hmm. sit, sä olla kodin, terrassa silloin duunissa? mä tykkäsin olla siellä, että siinäkään ei ollut mitään. Että mä aina, että, että, että se oli hauskaa, raksapisteisiä kuunnella vanhoja äijien juttuja. Et ei, siinä ei ollut mitään vikaa, mä dikka, dikkasin sit tosi paljon, mutta, mutta, tota, mutta joo, siitä se kaikki oikeastaan lähti. Uskoiko se siihen niin kuin Artun manifestointiin? Oliko se siinä messissä, että tämä tulee lähteä tästä vai ajatteliko se vaan, että tässä vaan vähän kuvalla videoita? No mä en rehellisesti ihan tarkkaan muista. Kyllä mä olin siis totta kai messissä ja innoissa ja kaikkea. Öö, ja, ja öö, mutta en, mä, mä, elin aika hetkessä, mä oon aika hetkessä eli, että ei sitä oikein, mä en ehkä silleen ajatellut silleen jotenkin sitä sen enempää, että sit siellä alettiin vaan tekemään ja sit hommat vaan lähti. Mm -hmm. et mä aina, kun mä sanon tosiaan ne nauhoituksiakin, että mä jotenkin nykyään uskon kaikkea sellaiseen kohtalon voimaa ja mulla on to tosi paljon kuuntelee intuitioa ja, ja niinku uskon karmaa ja kaikki sellaisia niinku vähän johonkin semmoisiin niin ylempiin voimiin. Tai, tai, jotenkin, että kaikilla on tarkoitus jotenkin. Mm. Niin sitten ehkä siinäkin on jälkeenpäin ollut joku kohtalo pelissä jotenkin, että minä ja Linda ollaan tutustuttu siellä lätkäjengissä. Sitä alettu tubettaa ja jotenkin, että et että, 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 niin erikoisia kuten meillä kaikilla tietysti. Mm. Tekin olette jostain syystä tavannut, oliko se esikoulussa ja nähnyt, että... se jotenkin tosiaan lähti. 100 000 tilaajaa vuodessa. Se on ja ihan tos... käsittämätöntä. Niin kuin... Miten tuommoisia kasvulukoja saa? <laughs> Mitä sä teit siellä? Me, me, me vaan painettiin Lindekaa video. Me painettiin Lindekaa video ja sitten siinä me oltiin ehkä varmaan niin kuin, ja Lindel oli tietysti jo, sitten se oli vähän, se oli tehnyt jo musaa siinä kohtaa ja Lindel oli tavallaan kans iso oma juttu siinä, mutta jotenkin varmaan se lätkäjuttu oli se, kun ei ollut sellaista lätkääijää kuten mä. Mm. Mä veikkaan, että mä olin vaan silleen oikeassa ajassa siinä mielessä. Että mä puhuin lätkästä. Mä olin sellainen niin kuin oikeasti lätkäkoppien takatukka. Niin kuin semmonen, niin kuin mä en ollut, mä edelleenkään en ole niinku kauhean, niinku, en pidä editointi niinku, kivoimpana hommana tässä duunissa. Ja mä en silloin sun leikkaa yhtään. Mä ydin Fajan vanha työkoneella Windows Movie Makerin sille, linde on sille, että painat tosta poikki. Ja sit mä leikkaan sille, eihän ollut mitään, teetä, että se oli vaan ihan sellaista tosi tv että Et mä kuvasin hallilla. Että nyt me ollaan menossa jäille ja tiedät, se kymppidivari, kymppidivari ja puhui sitä lätkäkieltä, mitä mä puhun muutenkin. Ja ei ollut ehkä sellaista tyyppiä, että ehkä tubettajat oli siihen aikaan enemmän sellaisia niinku, niin kuin, mulla oli vaan semmoinen, ehkä oli semmoinen menevä tilasit just sille jutulle, niin sitten sit se tavallaan lähti ja sitten tehtiin paljon videoita ja, ja, ja näin poispäin. Mutta sekin on niin hyvä oppi, että alkaa vaan tekeessä niin tohimon perässä. Et me ollaan puhuttu tosi monta kertaa Kevinin kanssa, että me oltiin niin huonoja. tällä hetkellä, jos joku aloittaa podcastin, ne on ikinä niin huonoja kuin me aloitettiin silloin, koska me ei tiedetty yhtään mistään mitään, eikä ollut ketään, kelta ottaa malli. Siihen aikaan, kun sä aloitit tuben, niin oli aika lailla sama. Ja mä muistan, me katsottiin tuossa just ennen kuin tulit paikalle, niin pari sun videoa. Yksi Yksi oli esimerkiksi, sen, sen otsikko oli vain capsulokilla, Divari-Sohva. Mutta asiat, mi, mistä siinä tuota, videossa puhuttiin, oli, että kuinka sä haet Venäjältä mammutti himaa, Ja toinen oli, että sä esittelit Bauerin mailaa. <laughs> Video otsikko on Divari-Sohva. Sä esittelit sitä Bauerin mailaa mun mielestä niin kuin outron jälkeen. Sitten se oli sellainen, orat, kiitti, moro, ja sit se katkes. Sitten yhtäkkiä se kun sä esittelet Bauerin mailaa. Okei. Okay. Onhan ne ihan psykedeelisiä siinä on ollut ne ekat videot silleen, että eihän niissä mitään järkeä ole. Uh, yeah. sille silleen, ehkä, niin et, eh, eh, niinku, että et, joo, et, jo, aika hauska. Kyllä mä noita hämärästi muistan. Aika, mm. Nyt, nyt pitkäaikaan ole katsonut ihan ekoja, mutta joo, oli se tuollaista aika sekavaakin myös tavallaan. Että. et, Mammutti, et hakenut. Mammuttia mä oon hakenut, joo. Bomberin <laughs> mailla ja joo, joo, nyt mennään, tietysti, joo, joo, joo. Sitten mä muistan edelleen, mun joku 100 000, 000 tilaa video. Sitten kun 200 000 tilaa, mä suun elämän kissa. Se, eihän niissä jutuissa ollut mitään järkeä, mutta, <laughs> mut, mut sitten se oli sitä. Ja tietysti ihan sama tyyppi mua kuitenkin edelleen tavallaan, että, oh. että, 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 ehkä se persoona oli myös sitten jotenkin se, mikä, mun kohdalla, missä oli sitten joku sellainen juttu, mikä sitten, mikä sit mut putos myös katsoi. Ja sitten tietysti kyllä linde, Lindelle pitää sanoa, että Linde oli myös niinku ihan alkua, josta alkaa edelleenkin linde kanssa paljon jos juttuja tehdä, ja Linde jeesa. Että et tavallaan se linde, Lindehän oli semmoinen, niin se munkin kanava siinä niinku, tuottaa että Linde osasi niinku, tosi paljon nähdä. Että mä että, niinku, et olin vähän se energia ja, ja sitten Linde, Linde osasi enemmän olla se mm. vähän niin sitten tuottaja, visionääri tai muuta, että, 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 mutta nopeasti ne lähti. Ja silloin oli tosi paljon vähemmän tubettajia. Mm. Se oli hauskaa, että kahdeksan puoli vuotta sitten, kun oli per, tuli perjantai, jengi julkaisi videoita, niin se oli sille, että tuli muutama video. Bernal Bokkerma julkaisi videon, Arttu Lindeman julkaisi videon, Jaakko Markkali julkaisi videon, Roni Bakjul, tiedätkö silleen, että et ei ollut TikTokkiin. Mm nyt, nyt mun tulee hassu olla, että mä sanon, että, että jotenkin näin, että, siitä, että siitä on aika aikaa, mutta että se oli erilaista. Mm, että se sisältö, varmasti. mitä nuorille oli, niin sitä oli ihan hemmetisti vähemmän. Että, että se oli minä ja, pi, äh, minä, minä ja vaikka Pinja tehtiin joku kollabideo, niin se oli, niinku viikon, se oli kova juttu sillä viikolla. Mm, kyllä. Että eihän nythän tässä niinku paukkuu joka niin niinku, miettikää mitä kaikkea tänään tulee. Kilpailu on ihan sairasta. Niin, ja, podcasteja, mm. tiktokkeja, kaikkea. Et mm. aika on myös muuttunut, että se, että jos mä tulisin 19-vuotiaan tähän päivään tolla jutulla ja lätkä kulmalla, niin en mä tiedä, mitä se niinku tässä ajassa sitten toimisi. Mm. Tienattiinko silloin kahdeksan vuotta sitten? Oliko silloin niinku ammatti YouTube, että jo mikään juttu? Oli, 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 oli. Kyllä, kyllä. Silloin, silloin varmaan ensimmäisen kerran alettiin tehdä niin vaikuttaa markkinointiin ja silloin alkoi ole ensimmäisiä niin kuin kaupallisia yhteistyöitä videoilla. Ja, ja, ja ky, kyllä silloin, joo, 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 kyllä, kyllä. Sitten kuitenkin silloin niin kuin, ja silloin alkoi olla niin meet and keikkoja alettiin tekemään. Eli mm, jengi jo. alkoi ostaa kauppakeskuksia, tubettajia, jakaa niin mareita, mitä tehdä, te edelleen ja muuta. Et sit se, niin kuin, joo, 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 silloin se tavallaan räjähti tavallaan kuitenkin. Että mua ennen on sit kuitenkin ollut ihan tällaisia niin kuin, sitten niinku niitä aivan ensimmäisiä YouTuben alkuasukkaita, että niitä on ollut muakin ennen sitten vielä muutamia, että et mm. kyllä se YouTube-bisnes oli siinä niinku jo ollut. Joo. joo. on kyllä tosi paljon energiaa. Toi muuten kantautuu noihin mikkeihin, jos koskee niihin. Niin tulee pientä sellaista suhinaa kuulijat että so, saattaa olla silleen, että vittu Joo, anteeksi, anteeksi katso, Mä koitan pitää, tuota, mä pidän itseni tässä lukittuna. Se on alkaa <laughs> ei, mut, pitää, niin. ei kun pitää niin antaa olla vapaa. olla niin, vapaa, mennä mutta, just näin. joo, mutta, joo. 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 Jos ei läimi, tuota, niin se Joo. parantaa kat ku kuuntelukokemusta. Me, pakko kysyä noista lupauksista, kun mammutti, että hakenut. Niin sulla on siis, sä oot sanonut, että parhaat videot, ainakin joskus sä sanoit, että on ollut ehkä ne sun kanavalla, tai missä sä oot itse nauttinut eniten, kun sä oot sun vanhan lahtiaikaisen naapurin vienyt esimerkiksi Mäkkäriin ja sen koommin oot vienyt paljon muuallekin, ja te lupailitte, että lähdette Espanjaan tai Islantiin vielä. Silloin kun kävitte risteilyllä, niin lupailitte, niin kai se on siis tulossa. se, öö, sanotaan, että suunnitelmat aina vähän muuttuu, mutta 70-vuotias naapuri Jose, mikä on oikeasti mun naapuri ketä, mä oon alkanut viemään joka paikkaan, niin Jose tuli käymään just stadissa ja me kuvattiin video. Ja nyt kun mun okay. tulee maaliskuussa, tulee sitten tota videoputki, että mä julkaisen monta video kerralla putkeen, niin yksi video on kaa, ja Jose tulee stadiin. Ja Espanja on vähän fyysinen. Mä en tiedä, tuleeko kukaan sitten enää hengissä takaisin, jos me lähdetään Jose es Espanjaan, niin nyt me ollaan lähdössä sitten jeesti kylpemään tota, että. Oho, kyllä me, josenkaan jo, johonkin mennään, mutta se, Moni, ollut hauska, joo, se on ollut Joo, hauskaa kyllä tehdä niitä videoita. Jos palataan vielä sinne niin kuin alkuaikoihin, niin oliko jotain semmoista tiettyä hetkeä tai jotakin, jotain että sä hiffasit, että okei, nyt mä alan menestyä, nyt tässä tulee se juttu, nyt tää on niin kuin, että mä oon hyvä tässä tubettamisessa. Öö, no varmaan se oli sen ekan, ekan vuoden jälkeen, kun mä sitten 2016 Tubeconissa voitin pari palkintoa ja oli vuoden tulokas, ja, ja silloin Tubekon järjestämys, Tubekon ja ne tehtiin televisioon, ja ne oli kova juttu silloin. Mm. Ja, ja sitten, ja, ja varmaan silloin mä vuoden jälkeen, kun 100 000 tilaajaa meni rikki, niin sit mä tajusin sitä, että oi vitsi. Ja sitten tavallaan, kun se vuosi tuli täyteen, niin siinä kohtaa mä valmistuin ammattikoulusta, ja mä jäin vielä asua puoleksi vuodeksi himaan, 2016 niin syksyllä ja sitten tota, mä ajattelin, että mä teen ekan puoli vuotta tätä himasta ja, ja, mutta siinäkin mä elin tosi viikko kerrallaan, että en mä siinä ajatellut, että vuodenvaihteessa nyt, pitää te, nyt mun pitää laskuttaa ton verran, että mä pääsen muuttaa omilleen, vaan sekin meni siitä jotenkin että, että mä asuin vielä hetken himassa ja tein sitä niin himasta ammatikseen, mutta oon mm. asuin himassa, että, että sitten mä olin vähän niin puoliammattilainen ja sitten mä muutin omaa kämppää ja ekan vuokralle ja, ja siitä, siitä, se, siitä, se tavallaan sitten lähti. Mutta oliko sulla Oliko se jotain visioita tulevaisuuteen? Missä niinku kuvittelit itse silloin, niinku, kun sä olit saanut sen niinku 100 000 tilaajaa vuodesta täyteen? Ja, ja sä katsoit vaikka, että missä mä oon viiden vuoden päässä, niin missä niinku, näissä itse jossain? Kyllä, näin ihan varmasti. Joo, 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 kyllä mä, mähän on aina haaveillut niinku telkkarista. Telkkari on ollut mulle sellainen ja se on ollut, ollut, tosi siistiä, että on päässyt tekemään, päässyt juontaakin jotain ja sitten ollut noissa seikkailuissa mukana, niin kyllä mä niin jotenkin, mä ehkä kuvittelin sellaista niin jotain, että hitto, että kun mä oon 25, niin mä niinku on, asun omassa kämpässä ja sitten mä kävelen sieltä johonkin kuvauksiin ja siellä, kun, tiedätkö, sille nahkabäki kädessä ja mä teen tätä ammatikseen ja ku mm. kuvaan. Et, ne oli ehkä tuollaisia vähän niin kuin mielikuvituksellisia juttuja. Siinä on vaan, että mä oon niin kuin tosi proosi, mitä mä teen ja mä saan tehdä sisältöä ja viihdyttää. Niin se oli ehkä tuollaista niin kuin vähän ympäri, ympäripyöreitä ja, ja, muuta ja vitsi mä juonnan joskus jotain isoa ja tuollaista. Ihan selkeä, että mm. tuollaisia et haluja, intohimoja ja tavoitteita, mutta ei ollut mitään semmoista, että tossa pitää olla 300 000 tilaajaa tai tossa pitää olla 50 000 tilaajaa tai, tila tai mitä semmoista. Sä teit vuoden vaan ja sulla oli 100 000 tilaajaa, niin se, se on niin nopea aika, että tuliko sulla jo niinku siinä vaiheessa itse varma fiilis siitä, että se tulee olemaan sun työ ja että sillä tulee kestävästi niinku tekemään rahaa vai missä vaiheessa tuollainen niinku taloudellinen kuvio, että siitä niinku tulisi isommin duuni? No oikeastaan siinä niin kuin sanotaan, että ekaa vuoteen mä en tehnyt sillä niin kuin oikeasti, en mä tehnyt ekaa vuoteen yhtään, yhtään niin kuin mitään rahaa, vaikka, vaikka siinä olisi ehkä jossain voinut tehdäkin. Mun mielestä siinä oli joku semmoinen, muistan, että Linde jotenkin myös vähän jarrutteli mua, että Linde oli se, että hei, tota et, ihan rauhaset, kun alkuuhan, sit kun saat 60 000 tilaa, ja totta kai siinä alkoi tulla jo kyselyitä. Mm. Ei ehkä samalla tavalla kuin nykypäivä, kun ala oli niin tuore, mutta heti siinä tuli jotain, mutta että Linde oli silleen, että hei, et, älä niin kuin, et, et, et et, täällä, älä, älä tohon. anna vielä, tiedätkö, Että niinku marinoin vielä itseäsi. Mä muistan, että siinä oli sellainen, että sitten kun oli 100 000 tilaajaa, niin sitten mä tein jotain ensimmäisiä diilejä. Vuoden, mä aloin tekemään sitten niinku vuosi siitä, kun 100 000 tilaajaa, niin oikeastaan sitten mä aloin tekemään mm. keikkoja ja laitettiin merchandiseja myyntiin ja sitten tuli ensimmäisiä kaupallisia yhteistöitä. Että et siitä se oikeastaan sitten lähti. Joo. Mikä on prosessi tuommoisen videon takana? Me katsottiin Teemun kanssa niitä sun ekoja, joku divarisohva, ja oliko se joku, yksi joku autossa se vaan caps lock päällä. Ja... ja, niin kuin sanoit, niin no, no oli... Yksi oli 7300 jalkakynää, mutta se video loppui siihen, kun te pääsitte jäälle. Okei. Oh, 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 oh. Siinä ei tullut niitä Se Eikö nähty jalkakyyjä? Ei, <enä, laughs> <jalkakymme> okay. nähty mutta okay. niin kuin Mitä sanoi, mikä että... klikpeit, <laughs> Niin oli, kun <kunnet> jo. <laughs> joo. Ja vaan oli, oli edelläkävijä YouTube klikpeitä silloin. <laughs> joo, niin oli, joo, joo, joo. <laughs> mutta niin kuin sanoit, niin ne oli niin snadisti psykedeellisiä ne videot. Todella psykedeellisiä. <laughs> niin. Ja nehän on kaikki siellä näkyvillä. On, on, jo, joka on hienoa. Niin joo. Ja se nyt tavallaan, kun nythän ne ei ole niin psykedeellisiä ne videot, niissä on joku semmoinen niinku kaari. Mikä on se prosessi siellä takana? Miten sä päädyt siihen nykyiseen videoon? – Niin miten nykyään? – Niin miten se nykyään, mikä on se prosessi siellä videon takana? Öö, – No se riippuu videosta. Sanotaanko, että esimerkkinä vaikka, että nyt, nyt oli video, missä, mikä tulee tässä maaliskuun videoputkessa, että Christian Tanuksen pelipäivää tutustuu. Eli yksi sarja, että minä tutustuin liikakiekkojen pelipäiviin, että just moni mm. vaikka pelaa liikassa. Mm niin sitten mä lähtökohtaisesti noiden tuttujen kanssa tehnyt, että vaikka Risunkaan, niin tota, eka mä suunnittelen sen päivän, että mä oon Kristian Tanuksen pelipäivän matkassa, niin sitten siinä pitää suunnitella reissu Tampereelle, ottaa kuvaa siihen mukaan ja, ja sitten katsotaan hotlat ja matkat ja Kriisulta kysellään, että mitä me tullaan tekemään seuraavan päivän aikana ja kysellään vähän tapparalta, että onko ne ok mennä miten kuvaamaan. että ehkä enemmän tuommoista siis tommost niinku tuottajasäätämistä tai tuommoista niinku, saama hauskaa puuhaa itse. Ja, sit, siinä, ja sitten, sitten se päivä on oikeastaan aika tuollaista, niin että sitten siinä eletään niin he, hetkessä. Ja sitten kun se, sit siinä menee kuvaukseen, se menee aika paljon, siinä menee 12 tuntia kuvaamiseen. Ja sitten sieltä illaksi himaa tai jäädään vielä yöksi ja, ja, sitten tota, leikkaa. Ja tässä tapauksessa vaikka tuota sarjaa, niin leikkaa leikkaa se sitten muutamassa päivässä, mitä riippuu varmaan, voi olla kahdesta kolmeen päivää, mitä tuommoissa menee. Ja, ja, ja si, siinä, että siis, tolleen se, tolleen se rakentuu. 70-vuotiaan naapurinkaan, niin sekin on aika niinku kuitenkin, että niinku, me mennään kuvaajan kanssa, ottaa Jose vastaan tuohon rautatieaseman bubiin, missä vetää bissejä, ja sitten me lähdetään siitä, mä otan itsekin siihen bissejä, ja sitten me lähdetään siitä kikkaile kameran kanssa, ja sitä taas leikataan muutama päivä. Että. Se vähän niin käsikirjoittaa itseensä se video, kun se niin aletaan kuvaa sitä. Joo, ja mä oon tosi sellainen, niin kuin, mä, mä oon sellainen niin kuin, tosi niin intohimoinen tyyppi, Et ne asiat, mitä mä teen, niin mä teen niitä niin intohimolla, ja siitä mun niin kuin, koko ura on niin kuin, rakentunut, ja tämä mun juttu ja kaikki nuo videot nykypäivänäkin, niinku että mä oon niinku, tosi intohimoinen, se, niinku se, se niinku, kirjoittaa just itse itseänsä, kuten sanoit Kevin, koska öö, mä oon niinku, mun kanavaan on semmosii, niinku kokemuksia kohtaamisia, että mä oon sellainen, että mä menen paikkaan ja reagoin ja katon, mitä täällä on, että siinä mä oon niinku parhaimmillaan ja se niinku mua kiinnostaa, että mä en ole ehkä semmoinen niinku ajankohtaistyyppi tai vastaava, mm. niin siksi nuo videot tulee niinku täydestä sydämestä, niitä ei tarvitse sen enempää niinku käsikirjoittaa tai tehdä, koska mä oon niin lätkä, lätkä liha että musta se, että mä menen tappara koppi edelleen 28-vuotiaana ja Petri Kontiola on herkkaa mailaa, niin mä oon vaan silleen, että vittu, on siistiä. Ja mä katson silleen, että niin kun... menee nytkin kylmiä väreet, että Antton ei vitsi, se ottaa teen ennen peliä, se silloin on tietysti jäätävän kokoiset reidet, mä tuijotan niitä reisiä. Ja mä elän siinä tolleen, ja sit 70-vuotiaan naapurikaan, niin se on niin siistiä, jos enkaan kokee noita hetkiä. Se, mitä mä koitan tässä sanoa, on just se, että, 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 että ne on niin kuin, ne tulee tavallaan tosi niin kuin silleen, itsestään ne aiheet. Mm. Totta kai se tekeminen on siis työtä, eihän siitä pääse mihinkään ja venymistä ja heittäytymistä. Mutta sehän on se isoin juttu ihan varmasti, että miksi sua seurataan tai miksi se tietty faniporukka katsoo aina sun videot, on se sun niin kuin energia, se nimenomaan sieltä, että se on tosi uniikki, että miten sä pystyt tuoda se esiin tuohon niin videoprosessiin vielä haluaisin kysyä, kun jotkuthan siis esimerkiksi joku Mr. Beast, niin sillä on tällaisia niin brainstormaussessioita, että se kirjoittaa paperille erilaisia otsikoita jonkun vaikka sanan koira ympärille ja tavallaan lähtee ihan prosessin kautta miettimään videoita, niin onko sulla jotain omia tällaisia prosesseja vai tuleeko ne aina vaan sun niin arjesta, että sä vähän niin kuin kuvaat vaan jatkuvasti sun elämää ja sitten saatat niitä siisteimpiä päiviä vai onko sulla jotain prosesseja, missä mietit joskus uusia konsepteja vaikka? On ehdottomasti, että vaikka just, öö, siis vaikka Artunkikkaa väliin partaa, sit sä sparratit ihan siis silleen, että sä menet koneelle näin. Mä oon puolet päivästä, Sitten sä mietit tälleen. Tää on nyt mun tietokoneesta, mä mietin, että no mitäs videoita tässä niinku voidaan, mä hakkaa käsiä, että mitä, mitä, <laughs> <laughs> mitä, tota, mitä, mitä videoita tässä niinku tehdään. Kyllä sitä ihan vaan miettii myös tälleen. ja että, että avaat välillä YouTube ja alat selailemaan sun muuta. No en mä tiedä, sitä mä teen kyllä aika, aika vähän, mutta ne tulee elämästä. Mutta kyllä mä välillä myös mietin silleen, että mikä mm -hmm. myös niinku toimii totta kai. Et vaikka mä oon semmoinen, niin mä en mene trendien perässä ja se ei ole se mun vahvuus tai juttu. Öö, mutta totta kai kyllä mä seuraan, menee. Että mm. et jos on joku kiinnostava hahmo TikTokissa, niin kyllä mä saatan ottaa, siihen yhteyttä ja että hei mennään tekemään tuommoinen video. Että mä haluan tutustua siihen ilmiöön myös. Ehkä mennä sinnekin sitten seikkailemaan. Mutta ne tulee elämästä ja ne tulee kamereilta ja ne tulee joka puolelta. Ja sitten ihan välillä vaan kun mm. kävelee kadulla, niin tulee myöhemmin. Että vitsi on siisti. No. Hypätä jokin. No. <laughs> <laughs> että tota, näin poispäin. Että tota, näin se menee. No kuin raskasta on niin kuin tubettajan arki? Kun sä vaikutat tosi kepeältä kaverilta sillä tavalla, mutta sä oot joskus puhunut, että tubettaminen on myös se niin henkisesti raskasta, niin kuin raskasta sitten se joskus on? Joskus loppuu ne ideat ja sit, jaako, sitten Jaakko Sitten vaan hyppää jokin. Mä oon kävelemässä tonne kartikakaupunkiin päin, siitä, on mä oon sieltä, sieltä on just sijoituskästissä, mä oon aina tämän video. Ei, mä en tee nää videot, mä hyppään tonne. Ja Ui. Ei, mä en märillä et... märil väätteellä himaa, ei, mä vaan käyn siellä, mä vaan hyppään, se on mulle semmoinen <laughs> väli, niinku, riittää semmoinen kun Mä ajattelin siis, että nimenomaan, että sä teet videon siitä, kun sä hyppäät jokeen, mutta miksi ja. sä hyppäisit sinne jokeen ilman, että teet? Ni, niin totta, mutta pitäisikö tämänkin, tämänkin sijoitus, pitäisikö tämän jakson nimi olla 7300 jalkakynää, mutta joo. <laughs> öö, siis, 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 tota, mistä me puhuttiin? Kuinka raskasta on olla niin, YouTubettaja? No, on se totta kai Ei se, sehän on myös työtä, siis silleen, että et eihän sitä aina jaksa. Mutta mm. täytyy vain jaksaa sanoa Niilo, että <coughs> kyllä mulki on mulki ollut ö, ja, ja muuta. Totta kai, totta kai se niin kun, saattaa viedä mehut, että. No mä, mä oon silleen niin kun mä sanoin, että mä oon tosi intohimoinen tyyppi, niin mä niinku rakastan, mä, niin mä rakastan Adralineen ja kaikki videot, on mä sitten tässä podis vieraana, varsinkin nuo kaikki just seikkailuja, mutta mä oon ollut niinku mm. niin mä rakastan niitä seikkailuita ja sitä sisällön tekemistä ja sitä kuplaa ja naurua ja kaikkea, mikä liittyy niinku esiintymiseen. Ja sitten sit mäkin olen sitä esiintymistä välin vaan tehnyt liikaa. Mä oon liikaa mennyt intohimojen perässä. Ja sitten on tullut burnouttiin. Sitten niinku, sit sä sattunut ahdistaa monta viikkoa, itkettänyt. Sitten se, ei enää, sit se mm. hauskuus on lähtenyt pois. että siksi pitää aina olla tasapainoa elämässä. Mutta kyllä mä sanon varmaan, että tubettamisessa on se tai sellainen, että kyllä mä niinku arvostan ihan sikan kaikki isoit niinku suomalaisiakin tekijöitä, ketkä on tehnyt sitä monta vuotta. Et varmaan sama kuin joku liikakiekkoilija luo niinku 15 vuoden uran, niin siinä pitää kuitenkin aika paljon huoltaa kroppaa, jaksaa joka syksy mennessä joukkueen mukaan, tehdä ne omatoimiset silleen, että et sä haluut elää sitä lifestyleä niinku niin monta vuotta, että kun siellä tulee niitä maanantaita, että sua ei kiinnosta kuvata, mutta sit sun pitää niinku alkaa ideoimaan niitä videoita sun muuta, mm. että ehkä se pitkäjänteisyys on se, mikä siinä on niinku rankkaa, että sun pitää haluta olla niinku tubettaja ja identifioituu, onko se oikea sana, niin tavallaan tubettajaksi, niin ehkä se pitkäjänteisyys on se, mikä siinä niin kun vaatii sitä semmoista kestävyyttä. No. Niin, no pitkäjänteisyyden sä tavallaan mainitsit, mutta mikä niin kuin konkreettinen asia on rankinta siinä YouTube-videoiden tekemisessä, että jos mennään ihan niin kuin komponentteihin, että onko se videoiminen vai onko se suunnittelu, onko se joku, minkä jos sä skippaisit täysin, niin sulla olisi paljon niin rennompaa sun eläminen tubettajana? No mun se on editoiminen. Mä en ole ikinä ollut editointityyppi. Öö, edelleenkin mä editoin mun vlogia, ja kyllä mä siinäkin saan flow päälle. Ja, ja, se on myös työtä. Ei, se, se, eihän se, niinku, se työ on myös aina työtä. Ja eihän se, ne semmoiset työpäivät, grindipäivät, nehän, nehän kuuluu jokaiseen juttuun. Että eihän tämä pelkkää niinku pelkkää niin nauramista tai mikään juttu. Et jos jotain haluaa saavuttaa, niin sen eteen pitää tehdä työtä. Se on, jos haluat, että sulla on vatselijaksi niin teet Jos haluat, että sulla on, jos sä haluat julkaista joka video, video viikon, niin sun pitää tehdä se video. Ja sitten mm. teet sen videon ihan sama, mikä se aihe on. että et, et. Jos haluat maalin nimeä niin maalille. Just näin, mm -hmm. että se on sillä aika yksin, yksinkertaista, mutta mm -hmm. tota. Niin, kyllä mä sanoisin jotenkin, että, että tota. Niin, niin, niin. Nyt mun työni pajatsotaan. <laughs> mutta... Mm me, ollaan joskus Teemun kanssa tehty siten, että me flappitaululle kirjoitettiin kaikki komponentit, mitä meillä menee niin kuin pyörittämiseen. Niin kuin, että me tullaan nauhoittaa, suunnitellaan nämä jaksot, kontaktoidaan managerialisia juttuja, niitä on ihan hemmetistä, niin kuin varmaan tiedät. Hmm. Ja sitten me niinku pisteytettiin ne, että kuinka paljon ne niinku vituttaa meitä. Tyyli jo, olisiko se että joku niinku kolme tähteä viiva yksi tähteä. Tai, tai kuormitta. Oliko se sellainen niin niinku tavallaan, että me väritettiin sellainen osuus, vähän niin kuin akusta? Tai joo, sellainen. joo, okay. joo, me väritettiin joo, sellainen osuus niiden kaikkien kohdalla. Ja sitten me pyrittiin ottamaan ne asiat, mitkä meitä eniten kuormitti, niin kuin esimerkiksi osa manageriaalista asioista sillä, että pitää niin kuin, huolehtia aikatauluista ja kaikista, että, no, että meidän pitää hommaa joku, vaikka teemme hommassa niin kuin, jonkun hierontakortti meidän niinku, ja kaikkea tämmöisiä. So Se on muuten banger, mä ne on ihan just tällä viikolla. Joo, joo, mutta ne, ne on niin. ihan hemotyömaa. Ja sitten sä niinku, oot sille, että yksinkertainen juttu, sitten sulla menee kaksi viikkoa, kun sä selvittelet ne kaikki asiat ja koordinoit sun kirjanpitäjän kanssa. no on ihan perseestä. Ja sitten me pyr pyrittiin ottamaan ne kaikista kuormittavimmat asiat ja pystyy jotenkin ulkoistamaan ne. Niin, tota, tiedä, ehkä tästä tuli ja tämä paitsi idea. Pakko, pakko, pakko oikeastaan ne ilmanen shouta, että Suomen urheiluherrontakeskus. joka, kun kaikki nämä välittäjä, nämä passi, mä en halua sanoa ketään nimeltä, mutta ne, kun on näitä hyvinvointipasseja, ne on ihan paskoja, siis ne, jotenkin siis se prosessi, Buh. se siin kestää tosi Tropan kauan on. ja saa niinku kolme linkkiä, että lue verottajaohjeet täältä, lue joku täältä, käy täyttämässä tää ja sit voit saada passia ja sit sun pitää lataa rahaa sinne ja sit ilmoita kirjanpitäjälle. niin Suomen urheiluhierontakeskuksella mä saan yhden sähköpostiviesti, jossa on kaikki ohjeet ja soppari ja sit mä allekirjoitin yhden sopparin, se oli siinä. Aika kätevä. Silleen, että et, tota, tällainen väli, mutta se periaatteessa meillä kävi just sillä, Jee. että se kaikista turhin asia, se manageriaalinen pienet asiat, jotka ei lopulta ole sitä ydinkontenttia, niin ne oli kuormittavimmat kaikista. Ja sitten me ruvettiin tavallaan purkaa, että just sitä ulkoistusta siihen. Mm. Tosi, siis fiksua puhetta ja hyvä taktiikka. Ja siis joo, kyllä se editointi on sitten mun, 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 kohdalla. se, ja sitä mä oon paljon ulkoistunutkin, että sit niinku le, le, leikkaa, ja, leikkaa onneksi paljon. Onko se löytynyt tasapaino nyt, kun sä oot tehnyt joskus liikaa hommia ja käynyt burnarissa ja niin päin pois, niin onko sä nyt löytänyt semmoisen kultaisen keskitien niin työn ja vapaa ja välillä? No varmaan se on aina semmoista hakemista, varsinkin mun kohdalla huomaa, huomaan, että, että tota, olisi aina hakemista, mutta sitten niin noin opettaa aina, että elämä, elämähän tuo niin Elämähän tuo armuja ja semmoista, niin kun tulee niin sanottu, vaikka vanhat jäbät sanoa aina, että kun tulee kilsoja, niin sitten kyllä se itsekin huomaa, että sit vaikka on niinku nuori edelleen 28, mutta sitten kun sä oot kokenut jotain, tai semmoista vähän hankaluutta sun elämässä ja sua jonain kuukausin enemmän itkettänyt kuin naurattanut, niin sitten taas kun sua naurattaa, sä tajut silleen, että ah, okei, okay. että sitten kun sua alkaa seuraavan kerran tuntua, että ei vitsi, että en mä voi nyt perjantai mennä, että mulla on sekä seka sijoituskästi. Mä en sen jälkeen mennä tuonne toiseen paikkaan. Et nyt alkaa tuntua mm. että hei, mulla ei riitä mehut siihen toiseen. Niin sit mm. sä yksin yksinkertaisesti vaan kuuntelee, kuuntelee ja sit, niin. ja sit, ehkä kun vähän jotenkin huomaat, että itsekin vähän vaikuistuu tai silleen, niin sit sä alat niinku huomaa, että että kaikki ei pidä lähteä mukaan. Siis niin. sun pitää himasti, että se levätä. Sun pitää pelaa huttia, ja katsoa A-studioa himas välillä. Että on palauduttava. Et, et, on se sitten lätkätreenit tai tubevideon kuvaus, mm. niin välillä pitää vaan lepäillä. Hutin pelaaminen ja A-studio. Niin se on myös sopiva kontrasti sitten. että se on sellainen. Niin mikä on ultimaattinen tapa rentoutua sulle? Se piti vielä kysyä. Mä lupasin, että mä heitän jonkun niin lämmittelykyssärin vielä tänne väliin sulle kierrepallona. niistä tykkäsit kovasti. No kyllä mä sanon silleen, että se on niinku mun urheilu, että mä rakastan urheilua. Että silloin mä oon niinku, hikoilu on tosi kiva ja on kivoa. Kun mekin ollaan puhuttu tuosta kylpylästä, niin mä rakastan day tiloja mm. Vaikka höyrysauna tai muuta, puhelimet jää pois ja, ja ihmiset on vaan siinä läsnä. Niin mun mielestä ne on aika kivoja paikkoja, niin se menee ykköseksi. No. Mikä on sun go-to day spa paikka No mä oon nyt käynyt tuossa Flamingossa paljon puhutussa Va Vantaan flamingossa. Pitäisikö homma tähän jaksaa, joku kaupallinen juuri niin, Hei, me ollaan aika monta kertaa mainittu että kyllä me, ei, me lahjakortit meidän nee. pitää ainakin niin. saada. Me, me, me voidaan, meillä oli nimetä, me, me, voidaan myydä no. tämä Flamingon sille, että joo, vieraana. Eli se kehuteet ihan sekana, että totta tähän Se on helpoimesta mennä ehkä Helsingissä, mutta on mm. onhan sitten ulkomailla tosi paljon. Et mä oon mm. tosi, tullut käyty ulkomailla tosi hienoja kylpylöitä paikkoja. No. Helsingin keskustassa mä oon koittanut ettei, että olisi semmoinen paikka, missä olisi hyvät höyrysaunat, normisaunat, kylmäaltaat, Ei kauheasti ole. Ja moneen paikkaan sun pitää mennä. Sun pitää olla hotelliasiakasta jostain joku 150 hoito. Mm. Et ei se, olisi kiva mennä silleen, että tuosta maasta 15 euro, lipu. Mä käytän noita kaikkia palveluita, mutta ei oikein ole semmoista. No. Mm. Mennään hei Jaakko rahakeskusteluun vielä, koska me halutaan kuulla, että me halutaan kyllä. kuulla, että tekeekö raha sut onnelliseksi? Onko se asia, mikä rentouttaa vai stressaa enemmän? No ei se, ei se kyllä niin kuin onnelliseksi tee tai rentouta. Kyllä siinä, si, si, kuin ennen, ennen raha on aika paljon muita juttuja kyllä, mutta tuleehan rahasta hyvä fiilis. Totta kai kun sä teet, sä, sä niin kuin laskutat, niin kyllähän sulle tulee niin kuin hyvä fiilis, mutta se antaa ehkä niinku vapautta ja niinku resursseja. Siis sille, että esimerkiksi sä voit vaikka tubettaa ihan täyspäiväisesti, lähdetään vaikka siitä, niin, niin ja siihen liittyy raha, niin se antaa sulle niinku vapauden ja hyvän fiiliksen, että saat tehdä sitä sun intohimoa ammattiin, mikä on kauhean etuoikeutettu tilanne, niin siinä mielessä se tekee niinku onnelliseksi siihen tilanteeseen, mutta – mutta sitten sit siitä aletaan puhua pelkästään rahasta, että sitä on tilillä, niin en, en mä oikein, en mä tiedä. Eikö, mm. niin, että onko se sitten niin, kyllä hauskempaa frendiä, joka nauraa, mutta raha antaa niin, turvaa ja rauhaa siihen tekemiseen. Helpottaako se sun elämää tai miten sä niin, näet ton puolen? Että onko sulla niin, kuin hauskempaa silloin, kun sä käytät sitä rahaa? Sä sanoit, että on hauskaa friendien kanssa, niin kun te teette jotain friendien kanssa, ja. niin liittyykö siihen yleensä niin isosti vai oletteko te vain niinku himassa, mikä ei sinänsä vaadi mitään? No kyllä se on varmaan mun kohdalla jo se, et ei, koska, koska mä en esimerkiksi, mulla on paljon friendejä, jotka tykkää syödä tosi hienoissa ravintoloissa. Mulle ei ole sellaista. Mä, mä en niinku saa siitä 200 niin sille irti, mitä moni tuttu saa. Nähän on makuasioita tietenkin. Että et ei, mutta sitten taas on mullakin sellaisia tilanteita. Mä astan jotain huttipaketteja. Eilen mä astin niitä 30 eurolillalla. Tiedätkö, mä teen tollasta. Tänne mä tulin Uberillä. Että kyllähän noin niin kuin on silleen. Oh, ja mä saat... taksilla. Joo, joo, siinä. <laughs> <laughs> mutta sitä mä, mä, yleensä rapsut, mä nyt pummi kyytiin, kun mä asun siis Lahdessa, missä mulla oli auto ja mä oon myynyt auton. Öö, niin itse asiassa taksilla on jopa, käytät Uberiin noit, niin kuin halpatakseen lyhyt matkoja Helsingissä, niin jopa kulut on pienemmät kuin autonkaan lähessä kokonaisuudessa, öö, kokonaisuudessaan, kun mäkin teen kotitoimistossa duunia, mutta ehkä noissa tilanteissa niin kuin se helpottaa elämää, niin se tuo hyvän fiiliksen, mutta, mutta en mä tiedä, eikö raha ole kuitenkin vähän semmoista keijupölyä? Se on vähän kuin, niin kuin mun mielestä vähän niin kuin... Tiedä, Avaa vähän. No mä tarkoitan sitä, että... Tai kun vaikka, tiedätkö, niin kuin tämmöinen niin haippi ja suosi ja semmoinen, että sehän on vähän sellaista, sehän tuntuu hyvältä meistä mm. kaikista, mutta se on vähän sellaista, että sitten kuitenkaan, sitten jos sä saat sitä, joku tulee taputtaa sun olalle, että vitsi sä oot hyvä tyyppi, niin sehän tuntuu hyvältä aidosti, mutta sitten kun sä meet himaa, niin kyllä siellä pitää olla ne asiat kunnossa ja kanssa hauskaa ja koto hyvää ruokaa. Mm. Et mä sanon, että perusasioista kaikki lähtee, että kun se on keijupöly, että ehkä siitä hetkeksi saa sellaisen oh, Mm. Mutta et sä sitä muista enää kolmen tunnin päästä. Et jos sä tulet niin. toimeen, niin se on aika niinku riittävä. Eli eikö raha sitten ole tavallaan niinku perusasia? Ja sä mietit, että tavallaan niinku, sä rakennat sellaisen niinku vankan pohjan niinku onnellisuudelle, niin kuuluuko raha siihen pohjaan vai onko se sitten keijupölyisiin päällä? Kyllä se siihen kuuluu, kyllä se varmaan siihen kuuluu, koska kuitenkin se mahdollistaa sitten kuitenkin niin kun se, se, mahdollistaa mun kohdalla vaikka Helsingissä asumisen ja muuta, että kyllä, kyl se silleen, että sä saat tehdä tätä, mitä mä teen, niin ra, ra, <klippi> mitä? <klippi> S S toistamaan jotain sä nyt selkeästi kutsuit Sirjaa. – FBI nyt alkoi vakoilla meitä. – Joo, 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 nämä lähetään tiedot vaikka minne. Mutta siis ei silleen, että mä, mä en ole ikinä ollut silleen, sanotaan, että mä en ole ikinä ollut, niin ikin ollut sellainen niin ku, massijätkä. Tav tavallaan silleen, että ei se, mua on aina mennyt tekeminen edellä ja se intohimo edellä ja sitten kun se on tuottanut rahaa, niin sehän on totta kai niin ku, ihan upea fiilis, että tavallaan sille niin intohimotekemiselle, niin että sä oot voinut tehdä siitä itsellesi niin ku, elannon ja uran ja elämän, mutta ei sitä niinku rahaa eillä tee. Mm. Mä, mä haluan vastata tähän, mä koitan niinku oikeasti, että tää on tämmöistä niinku terapeuttista itsetutkiskelua tässä samalla. Että et, miten siihen, mit, mutta Hyvä. et sano, sano, mä heitän tämmöisen vertauskuvan vaikka, että, että mulki on silleen, että, että mä nyt en varmaan niinku rikottaisi mitään sopimuksia, mutta siis silleen, että jos mä menen johonkin vaikka telkkariohjelmaan, ja mä laskutan sieltä jostain satasesta tonnia per niin kuin joku joku esiintymis. se on sitten päivä tai jakso tai joku juttu. Niin kyllähän se, että mä menisin mieluummin vaikka johonkin kaupalliseen yhteistyökuvaukseen johonkin, niin mä tekisin sillä paljon enemmän niin kuin esimerkiksi ihan pelkkää niin kuin rahaa. Mm. Mutta mä meen mieluummin sinne seikkailuun, koska, koska mä saan siitä seikkailusta enemmän kuin siitä isommasta laskusta, minkä mä lähetän. Eli nyt kaikki edelleen voidaan leikkaa pois, kun mä hetken tota funtsin, niin ehkä mä heittäisin tommosen pallon, että, että tuota, siinä, siinä, mielessä kyllä mä meen kuitenkin se niin intohimo edellä, mutta sitten, että sä voit olla pitkään, jos on reissussa pois ja sun pitää tehdä hyvä diili tuolta, että sä antaa sulle taas puskuriin, niin kyllä sitä väliin pitäisi vähän katsoa niitä numeroitakin. Onko mm, Okei, okay. semmoista tasapainottelemista. Niin, Joo. just, näin, just sä oot, näin. sä, oot, pitkään haaveillut Rolexista ja se on nyt sulla ranteessa. Mikä, niin, mikä toi on? Tämä on Rolexin Datesasti, onko tää 4, 4, 1 Näytä vähän kameraa. Ja, ja näytä vähän meille, niin, koska se olisi ihan hienolla piilossa. On törkeä ni makea Niin tekeekö tällaiset kiitos. asiat sut onnelliseksi? Et sä oot kuitenkin tohon saa tupottanut rahaa. Haluatko sä kertoa paljon tollaiseen kelloon menee? No siis näähän on, niinku, tääkin on niinku yli, yli tota, vi, viisi numeroa, hinta on. Että tota, et, et, et siis niinku, tääkin on semmoinen, että mä niinku, monta, eikä, ei e mäkään niinku tämmöistä kuin niinku osta muuta, muutaman niinku kuukauden, kuukauden liksoilla. Et siis tähänkin on niinku monta, monta. että mulla oli jossain vaiheessa, mulla tuli semmoinen niinku jo lahti aikoina, että mä oon nyt kaksi vuotta sanonut helkistä, että mä haluan Rolexin, se on niinku siisti kello, että silleen niinku, kun vaatteet kuluu nopeasti tai muuta. Mä en ole merkkivaatetyyppi ollut, mutta kello on semmoinen, niinku, se pysyy aina tuossa, se on mm. niinku Kello mä oon sitten halunnut, niin sitten mä oon tähän, tähän tota, muutaman vuoden säästänyt, säästänyt kurinalaisesti joka kuukausi laittanut Rolexin salkkuun rahaa ja nyt sitten pääsen tämän vihdoinkin lunastamaan, niin tämä on niinku yksi yks palkinto, mistä totta kai tulee hyvä fiilis. Oliko se hieno kokemus hakea tuo Rolex, kun siinä on jotkut kahvit tai jotain Ja siis, se ei ole että sä käyt nopea hakea johonkin kauppapussiin ja lähet menee vaan. Ei, se on joo silleen, tota, tai sanotaanko, että jotkut ehkä sitten niin saattaa ottaa niin. se silleen, että ilon on, <laughs> niin on sattopaikalla. Joo, mutta kyllä mä otin kaiken ilon irti, että kyllä tähän sen verran nähty vaivaa. Että joo, mä sanoisin, cappuccino kiitos, sitten mä otin, hatun näin pois ja si siihen mennään, siihen että siinä saa Cappuccino ja siinä käydään kaikki läpi, että öö, just, että miten tästä vaihdetaan sitten päivää ja, ja aikaa, ja aikaa ja muuta. Mutta tämä on ollut tosi niinku siisti juttu ja, ja, nyt kun ollaan sijoituskästissä, niin tämähän on ihan myös semmoinen kuin, niinku OK, hyvä sijoitus nämä Rolexit että nämä myös kauheasti myöskin, mm. ainakaan tämä malli pitäisi arvoa laskea. Mm, niin kulutustavaraksi kellot on hyviä. Joo. Eihän ne tietysti niin kuin samaa tuottaa kuin osa. Ei kun onko jopa muuten. Kello Joskus kellot on semmi... tuottanut paremmin kuin niin mutta se on varmaan pitää valita just ne oikeat. Tiedot, niin. Se on aika vaikeaa. Onko sulla ollut muita semmoisia niin maallisia haaveita kuin tuommoinen, että sulla on Rolex ranteessa? Onko se joku tietty auto tai joku rantatontti jostain Lahden huippupaikalta tai jotain vastaavaa? No jätkä mä en ole ikin ollut. Okei. Okay. varmaan tämä, Rolex Rolexi nyt on ollut semmoinen niin viime vuosien, minkä nyt sitten pääs, pääs, sitten, pääs sitten ostamaan, mutta ei ole, ei ole silleen, ei, ei, ei ole kyllä silleen mitään semmoista niin muuta. Mm. Mä, mä, ehkä niin kuin, totta kai siis silleen, niin jos miettii niin rahakin, niin Silleen mä haluan niin nöyrästi tehdä töitä ja nöyrästi sitä niin rahaa, sen mitä niin pystyy säästämään niin tästä tavalla hommasta, mitä tekee nyt. Jos joskus haluaa tehdä jotain muuta, niin sitten on tavallaan niin jäänyt tästä kaikesta kiekon eteen heittäytymisestä ja tästä, mm. tästä upeasta duunista jotain käteen. Ehkä mä ajattelen sen silleen, että ei mulla ole semmoista, että mä haluan tuoda rantatonti, mutta mä haluan silleen, että, että tästä jää myös niin silleen talteen. Eli onko nyt kaikki sun... Niin maallisen mammonan fantasiat saavutettu, kun sä oot saanut rolle hankittua. <laughs> ei sanota, että mulle ei tällä hetkellä vaan niinku mitään muuta. Tällä hetkellä ei ole mitään semmoista isompaa, että, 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 että. varmaan joku tietty, öö, varmaan joku, että joku, joku semmoinen siisti, siisti asunto jossain kohtaa jostain tai muuta, mutta ei ole mitään semmoista niin kuin tiettyä tällä hetkellä haluaisi niin Turkuun muuttaa, just merrantaa tai muuta. Joo. Mikä sun mielestä on muuten paljon rahaa? Joku et sä niin kuin itse esimerkiksi kuinka varakkaana tai rikkaina olet seikin ajatellut, että sulla kuitenkin on ihan hyvät tulot sun niin kuin osakeyhtiöllä? No en mä tiedä, en mä, en mä kyllä hirveän miten, mitenkään, mitenkään silleen, niin kuin varakkaana, mutta se, että toi on semmoinen kysymys, varmaan keltä sä kysyt. Hmm. Sä no, kysyt mikä on se... paljon rahaa sun mielestä? Niin jos miettii, että nyt kysytään, nyt kysytään Toi on hullu kysymys, koska jos me vedetään nyt tähän Betsi, vedetään kivisakset paperi 500 eurolla, niin. Se on aika paljon rahaa. <laughs> se on aika liikaa. Se on, aika, siitä. se on vähän liikaa. Et mä veikkaan, että siinä voi jommalla kummalla mennä viikonloppu pilalle ja ehkä ensi niin. viikkokin, kun me sen häviää. Mutta samaan aikaan, jos se menee, jos se, se firman piikkiin, jos on tätä kontenttia, se on yrityksen investointi 500 euroa, niin sitten mun mielestä ei tunnu niin pahalta. Ei, no just näin. Että sitten sit, sit, jos me niinku, Me tehtäisiin nyt 300 tehtäis tässä kaikkia joku youtube video mihin me satsataan ja me halutaan ostaa lentokenttä täyteen niin tota, liituväriä. Hmm. Niinhän se 500 euroa siihen on paljon. Niin. ei siihen olisi 10 tonni välttämättä. Ei, että 500 euroa saat kaksi neliöä vedettyä. Mutta mut saatte pointista kiinni, että se riippuu se ihan sikapaljon paljon, sika paljon siitä. Mutta eihän raha, niin varmaan, eikö se silleen kuitenkin varmaan aina mene, että sitten sit, kun sä niinku joskus, joskus saavutat jonkun elintason, jonkun jutun, sä totut siihen ja sitten sä haluat aina, ihminen toiminnan, ja sitten sä haluat niinku lisää sun muuta. Et varmaan hyvä yrittäjä on just se, joka pystyy sit nimenomaan katsoa niitä kuluja, että kun menee kovaan, niin ei nimenomaan pitää ne kulut silloin samassa, missä on ollut silloin, kun ei ole mennyt niin luja. Että, että, että. Eli, mikä on paljon rahaa ja mikä ei Eli koeksi nyt itse rikkaaksi vai et? En mä kyllä itseäni rikkaaksi tunne, että sanotaan näin. Että en, en, niin kuin, mä, mä, mun mielestä rikas ihminen on siis sellainen, tiiä, että se, niin jos puhutaan rahasta, niin mulle rikkaasti ihmisestä tulee heti semmoinen mieli, niin mm. että on miljooni. Mä ajattelen mm. sen silleen, että se ajoo, ajaa tuohon sakkopaikalle sen auton. Mm. Et sitten, tämä on nyt joku sakkopaikalle ajaminen. Ei, mutta on, mulla niin... tulee mieleen semmoinen joku, tiiä, että Robin teki TikTokin, missä sai, tai ainakin siinä videossa – väitti, että sai kolme sakkoa samaa, saman päivän sakkupaikalta, niin että se on vaan vähän kalliimpi parkki. Mm, joo, joo, joo. <laughs> <laughs> mutta, mutta <laughs> klassikko ei niinku, ja toihan on, toi että tää on niinku 80 paikka, mutta, mutta, <laughs> <laughs> eikö tuolle jengi sano? joo, sano. joo, joo, se on se ihan klassikko, mutta, mutta tota. Eikö se ole 60? Eikö se ole Helsingissä? Mä sain just metrossa, kun se me oli sain... Katasen. se on aika fyysinen. Ah, mä sain 60 Okei, okay, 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 joo. Mutta siis, <laughs> <laughs> <joo. laughs> siis, et, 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 jos, jos rik, nyt rikkaus mitataan siinä rahassa nimenomaan, ne. niin en mä tiedä. että sulla on niin, sit, sille, sul on enemmän rahaa kuin ennen, mitä sulla on ollut. Mm. Mitä Mutta rahassa? Se... Mä ei jotenkin, kun mä puhuin tästä, jos kun me tehtiin Teemun kanssa kahdesta jaksoa tosi pitkästä aikaa, joka oli mm. törkeä hauskaa. Me puhuttiin, me paljon me tienattiin niin viime tilikaudella. Sijoituskästi. Niin, sijoituskästin. niin, sijoituskästi, joo. joo. Ja sitten mä Heitin siihen, että mä koen itseni niin kuin tosi rikkaaksi, mutta mä en tarkoittanut sille, että mulla on niin kuin miljoonia tai että niin kuin mä käytän tuota 80 niin kuin euron parkkipaikkaa niin kuin <totit> retoriikkaa ikinä mun elämässä, vaan tavallaan siten, että niin kuin mä en ikinä stressaa rahasta ja mä koen tavallaan mun työn tosi niin kuin, silleen, niin kuin täyttäväksi ja mä, oon niin kuin, mä, oon, mä elän semmoista niin kuin tyytyväisen onnellista arkea, niin mun mielestä se on niin kuin rikkautta. Mä oon siis sataprossaa samaa mieltä, ja nimenomaan jos ei puhuta nyt pelkistä numeroista, mm. niin, niin nimenomaan eihän se, se, se rikkaus on se, että sulla on joka päivä hyvä fiilis. Se on, että siis sä elät niin rikasta elämää, jos sä heräät joka päivä, sulla on hyvä fiilis, sä tykkäät siitä, mitä sä teet. Sulla on joku ihminen vaikka himasillan, kelloissa sä voit sanoa, että kiva, kun sä oot siinä ja mm. kainalo, Niin sä oot silloin niinku rikkaampi, että sä et voi olla rikkaampi. Siinähän se kaikki on. Mm. Et, e, e, ehkä se, mihin mä kiteytän, tämän, mitä mä puhun aikaisemmin ja nytki, nytkin niistä numeroista, että että se, että sulla on se niinku peruspaketti kondiksi, sulla on hyvä fiilis, sä, sä, nautit siitä, mitä sä teet, sulla on tietysti se leipää kaapis, sä voit ehkä lähteä viikonloppuelokuviin, jos sä haluat. Sulla on tiiät, se, sä saat niinku kävellä sun terveellä jaloilla ensinnäkin vessaan. Mm. Ja siihen päälle, että jos sulla on niinku tilillä 100 euroa, 200 euroa tai 300 miljoonaa, niin... Nehän on vaan sit numeroita. Että se rikkaus lähtee nimenomaan siitä, että sä naurat, sä hymyilet ja sulla on helvetin kiva. Just näin. <laughs> <laughs> Preach, niin kuin amen. Se, Mutta se, siis mun mielestä... Rahat... mä nyt vaan niin kuin toistin Kevinin pointin, mutta kun eka niinku puhuttiin pelkästään niistä numeroista, niin se on niinku tavallaan mun mielestä niinku toinen juttu. Mun mielestä raha tekee silloin onnelliseksi, kun se on niinku osa jotain tavoitetta. Et esimerkiksi meilläkin, kun mä vähän jotain talousekseliä, ja laitan sinne numeroihin ja mä haaveilen, että näillä ja näillä myyntiluvuilla me ollaan vaikka miljoona liikevaihdossa ja tuota kohti me mennään, niin se on ihan sikasiisti fiilis hahmotella niitä sinne, tehdä valintoja sen eteen, huomata, että okei, okay, tämä toimii ja tämä ei toiminut, jos me tehdäänkin tätä, niin sitten me päästään tuonne tavoitteeseen. Mutta sitten kun sulla on se miljoona tilillä ja sä haet uusimman iPhone ja sitten sulla on vähän isompi kämppä ja muuta, niin sitten ehkä siihen pisteeseen, kun sä hommaat ne, niin se on tosi siisti se matka. Mutta sitten kun sä oot just asunut siellä hetkeä ja sulla on uusin iPhone, niin ethän hän edes muista, että ne on niinku uusimpia. Et Sillä sä, et... sä, et sä muistakaan. Siis to, toihan, et ehkä mun mielestä se, että se, että sulla on nyt tässä tos to, to, tosi kalliin kahvikupin, niin mu, mulle ei mun mielestä siinä ole mitään silleen, että sit jos nautit siitä, niin se on tosi jees. On mulki uusia pleikka-ohjelmia mm -hmm. tai uusia lätkamailoja, kun mä nautin mm -hmm. sitten siitä, mutta esimerkiksi, nyt mä heitän vaan niinku omasta puolestani sen vaikka, että Mulla on jotain semmoisia hyviä yhteistyökumppaneita, että mulla on, niinku, et on vuodelle rakennettu hyvät, hyvät palikat, että mä tiedän, että tuossa on noin mm. kuvaukset ja noin tehdään ja plää plää plää. Sitten se antaa mulle jollekin kuukaudelle semmoisen vapauden, että mä voin pitää enemmän vapaa päiviä, mä voin enemmän keskittyä luovuuteen, mä voin miettiä millaisia videoita mä enemmän teen. Ö, et on semmosia hetkiä, mitkä ei ole niin tavallaan sitten mulle niitä tuloksen, toke, tul, tuloksen niinku liikevaihtohetkiä tai muita, niin – se antaa mulle, että mä voin nukkua sitten kymmenen mm. aamulla ja vaan herää ihan rauhassa, mm. että ai että, että toi on ehkä just se työelämässä sitten se rikkaus ja menestyminen ja onnistuminen, että sä saat sellaisia niin kuin, sulle ei, sulle ei ole niin kuin niinku het, hetkittäin sitä painetta, että se tavallaan silleen, että mä voin, mä voin tämän tiistaina mm. keskiviikon kikkailla ihan rauhassa, mulla ei ole mikään hätä, niin, niin, niin tota, se on varmaan se siistein juttu siinä. Just näin. Ja sitä, mä mietin rahaa silleen, että elämä on vähän niin kuin peli ja sitten raha on tavallaan ne sun niin levelit mm. siinä. Ja et, se on hauska mennä nyt levelit ylöspäin ja silleen, että sulla on tavallaan jotain, jotain mitä se, miten se mittaa sitä sun niin edistystä. Se on semmoinen aika objektiivinen, niin numereellinen asia. Mutta eihän niin kuin pelikään ole hauska aloittaa silleen, että sä oot 99 leveli. Se on aika tylsä, se vaan niin sille, se alkoi on tosi helppo ja tylsä. Siinä on niin kuin mitään järkeä, miksi sä pelaat sitä peliä. Niin elämä on ihan sama, että meilläkin on, niin me halutaan tehdä vaikka niin miljoona euroa liikevaihtoa joskus 2027, niin, kun, niin, se on siisti tavoite ja sitä kohti on siisti mennä. Sitten kun se on saavutettu, niin on varmaan skoolataan ja sitten tavallaan sit se on jo silleen niin normalisoitunut. Niin se on. Ja kun, mä veikkaan, kun aina kaikki semmoiset superrikkaat ihmiset puhuu, että ei se raha sitten enää tunnu miltä ja bla bla bla. se, nyt var... se on se matka. Mä mm. oon samaa mieltä, no. että se on se varmaan matka kaikessa, koska se, että jos mä nyt julkaisen vaikka kymmenen YouTube-videoa putkeen, niin sitten kun ne on julkaistu ne videot, niin mä oon silleen, wow, mä saan sen hetken, hetkittää sen adrenaliini, piikin siitä ja silleen, wow, nyt tää kymmenen video on julkaistu. Mutta mä oon heti, mä oon heti seuraavana aamu stressaa siitä, että nyt mun pitää tehdä lisää, kun on kymmenen on loppu. <laughs> Eli paljon hauskempaa mulla on sitten siellä videoiden kuvauksissa ollut siinä matkalla, että ja. mä veikkaan, toi pätee kaikkea. Eikö se rakentaminenkin on helvetin hauskaa frendien kanssa? Kun se on ja. valmis, niin No, sit siellä ei enää käydä. Niin, S sit sulla on vaan valmis <laughs> mökki. <laughs> no, toivottavasti mä käydä. kyllä, käy, mä, mä, kyllä kävisin siellä. Mä en tiedä, <laughs> okay, on, okay, okay. Ei, kyllä mä tiedän, että säkin kävisit mökillä. ei, mää, mää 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 en, kyllä mä, kyllä mä, mä, en, kyllä tykkää mökkiä. Et joo. tykkää? En mä, mä tykkää. Mitä sun videoiden perusteella sä oot nauttinut siellä? Mun mä ollut videoilla mökillä. Oot ollut Josenkaan ainakin. Josenkaan, joo, joo, joo. Mut ehkä sä nautit vaan seurasti. Mä nautin vaan Josen mökillä olemisesta, mutta mä en ole sitä. Mut nautin muiden mökillä. Mä en, mä. Mua ärsyttää olla muiden mökkiä. Miksi? Mä en ole vaan... Ei siis ei oikeasti siis sillä tapaa. En, mä en ole vaan siis silleen mökki, mökki tota, Mikä? mä en ole mökkityyppi enkä laskettelutyyppi. Mä tykkään Miten laskettelutyyppi? Miten laskettelutyyppi tuli yhtäkkiä? Oletko no, se sitten joogatyyppi? Ei, si mutta mä, en, mä oon oppinut sen. Mä oon, siis, nyt mennään ihan aiheesta toiseen, mutta mä oon vaan tajunnut sen 28-vuotiaan, että mä en pysty menemään sellaiseen. Mä oon tajunnut sen, että Tiedätkö, kun vuorataan himokset että se mökki, te pyysitte mä uuten vuotta sulle mökille. Että on, tiedätkö, mökki, missä on kymmenen ihmistä. Niin. Se on mulla ihan kauhea paikka mennä sinne mökkiin. M mä niinku, Mä tarvin sellaisen, mä tykkään ihmisten kanssa, mutta sitten väliin mun pitää päästä sinne omaan mun, tiedätkö, pakosukkula. Ja sen takia mä tykkään, että jos ollaan jossain reissussa, niin on joku oma hotelli. Laitetaan voine, missä se voi tulla. pystyyn. Laitetaan sukkula pystyyn. <laughs> Meet yksin sinne talon ulkopuolelle. No, on <laughs> kaikki on sinne, että miksi helvetissä Jaakko on tuolla leikkimäkissä. En mä tiedä, se on vähän outo väin. Se on pakko sulkeutua tuonne. Kyllä jengi on silleen vetää, tiedätkö, mulle nissiset silleen, vittu se on hullu. Mutta joo. <laughs> uh, Käykö noin usein? Varmasti, varm Ihan varmasti. varmasti joo, joo. jos mennään tästä tosi kiinnostavasta tangentista takaisin tuohon rahakeskusteluun, niin no tuli toi sun makee kello, mutta niin miten sä käytät rahaa? Käytäkö niin paljon Vain rahaa? apoja siinä. Niin. Millainen rahan käyttäjä jakelahesta on? Öö, no ei varmaan, en ainakaan maailman paras rahan käyttäjä. Niin kun... no, mulla menee, mulla... Itse... Mulla menee ruok Va? ruokaa, jos puhuu niin omista menoista, niin. Niin... ruokaan rahaa, sit just silleen mä käytän noita ybereitä, mä käytän silleen vaatteet, mä en oikein osta niihin, ei mun silleen niin kuin mene rahaa. Mulla menee sporttiin aika paljon rahaa, että et mä huomaan, että siis mä meinaan ihan siis silleen, ei maltaita, mutta siis silleen, että mä harrastan paljon, että mä käyn silleen vapauttelemassa ja sitten mä käyn pelaamaan lätkää, näissä kaikissa on totta kaikki kausia ja kuukausimaksut ja sitten matkustamiset sinne saattaa, varusteet, just ostin sen vaparihanskat, nekin maksaa Oho. ihan sika paljon, joo, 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 ne kestää 20 vuotta, ja näin, Tämä että... on ehkä tyhmä kysymys, Mit, mitkä on vapaarihanskat? No ne on tavallaan vapaaotteluhanskat. No nyt täällä olisi ollut oikeat tyyppejä. Aani niin vapaa ottelu vapaaotteluhanskat. Joo, onko se semmoiset, missä on niinku semmoiset Ne sormet on vähän vapaat. Joo. Joo, joo, joo. joo, Että tota. Ja sitten sit tietysti ehkä, jos mitään huonoja tapoja, niin Walt Marketista mä tykkään paljon mm. tilaa. tilaa okay. ruokaa himaa, että se on sille ja sekin on sellainen, että eihän se siinä hetkessä oppaa, kun sä tilaat, mm. mutta se on kuitenkin vähän kalliimpaa, tilaa tällaisesta palvelusta himaa, että se voi pitkässä, pitkässä juoksussa tu tuottaa, sulle mm -hmm. vähän kuului, et, mut, et, et siis totta kai kaupassa tosi paljonkin, mutta sitten täällä on siinä palveluita mä käytän, että tuossa mitä laheeseen vaikka on ollut, että mä saatan Uberille mennä pienen matkan päivällä, kun on kiire, tilaa Volt Marketista ruokaa, eilen tilasin vähän että et mä oon tuommoinen kampin city eläin, kun mä asun tosiaan etutöydössä, että mä niinku käytän tämmöisiä niinku pikkupalveluita. City. city Mikä on sun <laughs> <hanko> Mikä on sun Että, tämän, niin... Mielein, Mikä? City, <hanko> niin. Oli, tota, niin. totemielain? Mi- Kani. oli, oli, ne oli kaiken, Kaikenlaista mieleen. Tai Totta. sille... ei, ei ole, joo, no niin. Nyt me keskitytään. <hanko> Mikä on sun go to <hanko> volt-tilaus? Onko sulla joku vakkari volt-tilaus? No on, mulla on niinku, sieltä lähtee aina, mä tilaan aina viidellä kympillä, niin ei mene sitä kuljetusmaksua. <hanko> Oikeesti? Joo, <kuul> <hanko> kuljetusmaksua. <hanko> <hanko> Oho. Tai, ei, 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 mä en tarkoita markettia, vaan niinku sä tilat niin, se tilaa, niin ravintola. Tilaatko sä silloin kään 50? En! Siis silloin mä, tilan, <laughs> <laughs> mä, <tullekin jää> <laughs> mä tilaan... mä oon tälleen Raha ei onnelliseksi. <laughs> <skate> on Raha ei onnelliseksi. <suôi> <cud> mä tilaan vähintään. Mä pakko käyttää äh. tää, sä, koko mun kuukauden, sä, tiili, minkä mä oon itselle tässä maksanut. Mä tilaan nyt oikeesti 17 noita lohipalleja himaan. Ja kaikki, <laughs> jäi niitä naapureille. Mä oon se, Mä en tiedä mihin mä laittasin sitä, mun kuukauden palkan, kun ei, mutta siis mä tilaan lohi lohibowliin himaa, siis tota se on semmonen, mä olin alkuviikon flunssasi, mä ajattelin, mä söin tosi huonosti alkuviikon, tein munakkaita himassa, mä ajattelin, että nyt, nyt mä tilaan jonkun hyvä safka himaa. se on semmonen pokeball, siinä on niinku riisiä kasviksia. Pokebowl, ja... joo, siinä on riisi, siinä on ananasta, siinä on papuja, siinä on ihan kaikkea, siinä on soijaa, suolaa, lohia, kokki on kokki, kapea sä oot sit kaiken, niin se on hyvä. Okei. Okay. Kokki on kokki, kapea aiheena. Kape sanoo aina kokki on kokki. Kape on kokanut ja mulla ja kape on kova aihe. Ei. Eikö kape sano myös aina, että enemmän suolaa, enemmän happoa? Oi, oh, ja kape heittää sitä mutta se, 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 Sitä mä en, kape heittää sitä voitaisen aina. Paketti voita, mä aina silleen. Mutta uh. siitä tietää, että on hyvä kokki, kun laittaa paljon suolaa ja voita, niin yhtäkkiä ruoka on aika paljon parempaa. Se on totta, äh. se on totta, se on totta, mutta mä käytän aina vaan ja hyvää erypsiöljyä, mikä toi on? se parempi öljy. Oliiviöljy. Oliiviöljy. Sitten sä itse käytät Mutta sä, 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 sä uppopaistat sit oliiviöljyssä kaikki asiat. No ei, mutta mä laitan sitä vähän pohjalle. Emme nyt, joo, tuo se Eldorado, se tiiä, sä rypsi oli kanisteri, mä menen siihen pannulle, mä kaadan sitä tälleen, niin mä heräs seuraavan aamun, saatana. En nyt silleen tee, mut joo. Onks muuten, muuten maistunut vielä lähiaikoina? sitä mä en oo juonut kuin siihen yhden videoon, mutta me oltiin ole julkis, päästäkään mut pois semmosest julkkis viidakko realitissa. Ja siellä me saatiin sellaista oikeesti maailman niinku paskin paskeita rypsiöljyä. Me paistettiin perunoita, kun meillä ei ollut mitään muuta safkaa siellä viidakossa. Niin, tiedätkö, sille, että me uppo paistettiin semmoisia, kun oli ollut muuta safkaa siellä viidakossa. Niin kaadettiin sitä rypsiöljyä. Rypsi. <coughs> Sieltä rypsi... kaadoitte siitä Eldoraan. Joo, kaadettiin sitä Eldoraan oikeasti. Mä, niin mä kolmannen aamun jälkeen, niin mä aamulla kun mä heräsin, niin mä en niin saanut mun silmiä auki. Mä olin näin. Mä se, että vittu, Johtuiko se siitä rypsiölyssä? Johtuiko siitä Mä en tiedä, siis, tiedät, se oli silleen, niin kuin, siis tiedätkö mitä aineet siinä kaikki on. Ja sitten meillä oli messissä ja vielä Satu Silvo, joka on tämmöinen, niin mun mielestä Satu Silvolla taitaa olla tämmöinen niin puhtaaseen ruokaan erikoistunut. ravintola Helsingissä, niin <laughs> <Miksi ei lacht> Satu Silvo jätti ensimmäisen jälkeen perunat syömättä. Että Sadulle terveisiä, huikea, huikea, tyyppi, mutta... Terkkuja sinnekin. Kyllä, mutta syökää puhtaasti. Se tekee, se tekee elämästä niin, ihan työn tekemiseen ja kaikkeen, niin aika hyvät peruspilarit. No, no ja on tunnettu, itse, Safka, että se safkaat hemmetisti irtokarkkeja aina. Irtokarkit on mun pahe, nyt on jäänyt alkoholi vähemmällä, niin sit pitää jollain niin jollain hän jollainhan tässä pitää niinku tyydyttää itsensä, ja nyt se on ollut noin makeiset. Just näin. Ja tähän väliin pikainen kaupallinen yhteistyö rakkaalta Nextdoorilta, ja... Teemu, kuten te viimeksi kertoi, niin Teemulle kovin paljon ystäviä, joten Nextori toimii Teemun viihdyttäjänä ystävänä. Näin mä tosiaan mainitsin ja nyt siellä on Henry Affleckin uusi kirja kanssa kuunneltavissa, jonka otan nyt se siis haltuun Oho, heti, nice. jotta saan kotimatkallekin kavereet. Henkalta tulee kyllä paljon kirjoja. Käykää tekin ottaa haltuun ja ei tarvi maksaa, koska we got you. 45 päivää ilmaista kokeiluaikaa kaikille uusille käyttäjille meidän koodilla. Valitsella. Linkillä. linkillä. Sorry, mä aina Lytä unohdan. on pitkää tätä Nextdoor-yhteistyötä, jos et vieläkään muista. Meidän kuvauksen linkki. Meidän jakson kuvauksessa on linkki, josta pääsee Nextdoorin huikeeseen tarjoukseen ilmasta Uskokaa jo. Siellä on se Usko linkki. jo. Nyt takaisin jakson pari. Just näin. Sijoitatko sinä? Kyllä, sijoitan, sijoitan. Ky kyllä mä si sijoitan, että, että mä käytän noita pankkien ihan noita niinku perinteisiä eri niinku salkkusäästöpalveluita. säästöpalveluita. Et sinne, mä, sinne, mä, laitan niin paljon kuin mä vaan pystyn, että, että, se on mulle sellainen tämän hetken niin sijoitus, sijoitus tota, kohde. Että et minne kaikkea se, turkkaa lähteekin jenkkiä joka paikkaan, mutta sinne mä, sinne mä, koitan työntää ja säästää. Eli rahastoja vai? Rahastoja. Vai oliko niin, että sulla on joku henkilö, joka hoitaa näitä? Joku siis ihan tietty henkilö vai laitoit sä itse suoraan niihin rahastoihin? No mä oon laittanut itse vaan nimenomaan henkilöä, Eli ihan siis pankissa, kun on näitä ihmisiä, ketkä vastaa siitä, että ne jengin, jengin sijoittaa, niin, niin tuota, siellä, siellä on tuota, tavallaan niinku tekee sen, tekee sen, niin palveluna, että siellä on niin tyyppiä. Ei, ei siellä, kukaan tyyppi istu siis mulle, mulle silleen missään. Niin niin nyt pitää, toi kuulostaa paljon hienommalta, mitä se on. Eli ihan siis, kun sä soitat tonne vaikka nyt esimerkkinä Nordean normaaliin palveluun, niin siellähän niitä ihmisiä on, ja nehän voi lähteä sijoittamaan vaikka sun 15 euroa saman mm. Niin puhutaan ihan tällaisista pankin henkilöistä, niin si, sitä kautta joo, sitä kautta joo. Että ihan tämmöistä niin korkoa korolla ja muuta hommaa. tuntuu, että joku vetää sieltä välistä sulta, kun sä annat rahaa, kun jos sulla on joku aktiivinen ikään kuin salkuhoitaja, et nyt ei puhuta niin kuin indeksirahastoista, missä olisi kulut sitten matalat. Ja saat mm. kysyä täsmentäviä, jos sä et tiedä, mistä mä puhun. Joo, Tällä... joo. Pysy mukana, pysy mukana. Joo, niin. jo, jo. joku äijä vetää siis sulta välistä siellä. Tiedätkö paljon niissä on kulut? Öö, tiedän joo, kyllä ne on, okay. ihan, niin kuin, ne on ihan ilmoitettu siellä sun muuta. Okay. Että ne, ne on kaikki ihan näkyvillä. siellä menee pieni, pieniä kuluja. Että ihan sama, siis kuluja, kun joku hoitaa, siellä, la, hoitaa laidoja tai muita, niin siellä niin kuin, niitä pieniä kuuluja menee. Et sen luodin mä oon tossa ottanut. Että mä, mä oon niinku, mä, sanotaan näin, että mun semmoinen niinku sijoitus, sijoitus – semmoinen niin kuin mentaliteetti on ehkä semmoinen, että mä en ole niin, niin, intohimoinen, siis silleen, että mä en niin tutki juttuja, mitkä on nousussa ja muuta, mutta mä koitan tehdä ahkerasti töitä, että mä pystyn ahkerasti säästämään, että mä pystyn sitten siitä mun, mun tota, pienestä liksasta ja laskutuksista ja muista, mitä mä teen, niin sieltä mä pystyn sitten siirtämään sitä fyrkkaa sivuun, että kaikesta tästä niin kuin duunista, mitä tehdään, tai niin, se on se mun mentaliteetti, että ihan sama, mitä duunista teet tai mitä juttuun sä teet, niin sul pitää niin kuin mun mielestä jäädä hyvin siitä niin kuin ihan sama tiena, että se niin kuin tonnin vai kymppitonnin, mutta silleen, että se, mitä sä teet, niin siitä jää niin kuin rutkasti, rutkasti niin kuin säästöä, niin se on se mun taktiikka ja mä sijoitan siis pitkällä aikavälillä, eli siellä on sitten niinku, niihin ei kosketa niin sanotusti, mm. niin ne saa ihan rauhassa ja sitten muhii tonne. jonnekin tulevaisuuteen, eläkeikää tai tonne keskikä. Mistä olet oppinut sijoittamaan tai niinku, kukaan sanonut sinulle sijoituskesti nyt tietenkin totta kai, mutta mm. jo, niinku, mist, mistä lähti se niinku, sijoittamisen ajatus alun perin liikkeelle? Kyllä se lähti itse asiassa Lindeltä. Lindes kun puhuttiin okay, okay. tuossa alussa paljon, Linde Lind on niinku, Shout out. Sh shout out Arttu Lindema ja käy, käy, tota, ottaa, ottaa Linden, Linden rockiin haltuun, mutta silleen niin kuin, että Linde, Linde tota, että Linde on just ollut silleen, niinku, että se on so ollut, että hei, et, et, miettinyt, että tuosta vähän niin kuin, ollut vähän niin kuin silleen heittänyt vinkkiä jeesailuun, että kantsis, kantsis niin kuin tota, että et, et niin kuin tavallaan sellainen niin kuin, vaikka se välillä teet jotain, niin yleisesti vaan liittyy myös tähän, että vaikka se välillä teet jotain tyhmiä ostoksia, menee vähän enemmän furkkaa, tai sehän on elämää, niin ihan se meillä kaikilla on, mutta mm. tavallaan silleen, että siinä on niin kuin semmoinen hyvä paketti, että hyvä summa niin kuin menee koko ajan, mm. että turvaa, mitä, mitä, sitten, mikä muuhi jossain, niin sellaisen mä oon ehkä oppinut tuosta niin Lindeltä ja sitten sitä kautta lähtenyt itse laittaa sivuun kanssa paljon. Teemu on yrittänyt kaivaa Lindel DMS. jotain hyviä kysymyksiä joo. suhun liittyen, mutta se ei ehtinyt vastata tähän Ei voi, okay. ei Se ehtinyt vastata, mutta se ei ehtinyt saada hy hyvää kysymystä tuosta. Ai, ah, okei. Okay. E sä kysyit eilen varmaan tai jotain. Joo. Okay, joo. No siis mun oli pakko kysyä, koska me puhutte eilen puhelimessa, kun se jännitit sen verran tänne jaksoon tulla. Ja sä, sä heitit mulle ideaa, että niin, että te kysynyt lämpökyssäreitä jotain mun frendeistä. Mä olin silleen, että. Ei mä kyllä olla, mutta tuota, hyvä idea. Joo, oli joo, pakko joo. koittaa. Mä itse asiassa yhden lämpökyssärin sainkin yhdeltä henkilöltä, mutta ehkä mä en paljon. Se jääkö nimeämättä. Okei, okay, joo. joo. Mutta siis toi on, to, to, ta, toi on hyvä idea. Kato, voitte aina kysyä sitten joltain. toi on kyllä Me ollaan joskus käytetty tuota. Mm, Tuo se on hauskaa yllättää. Jos... Niin ihan me pränkättiin. Roni siis pränkättiin täällä silleen, että Veikka, Veikka ja, Olli oli, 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 toisessa huoneessa. Meillä oli, kaikki niinku, siis meillä oli semmoinen pieni niin kuulokin korvassa ja sano siihen, mitä me pitää sanoa Ronille. se ei älynnyt oikein sitä. vedettiin joku varmaan kuusi sellaista ihan idioottimaista kysymystä se on toimistopoikeen kanava. Kannattaa käydä tsekkaamassa. Okei, kova, kova. Joo, Onko meillä Venäjä Venä klassikokysseri? Jaakko, haluatko kysyä se itseltäsi? Mikä on meidän klassikokysseri? Aa, ah, siis tuota, mielipide kryptoista. Joo. Oh, onko nyt sen aika? Nyt se nyt tää on sen jä, aika. on hieno ollut kulkea tämä matka niin lämmittelykysymystä klassikkoihin, miten sijoitat, ja nyt mulla on kryptoissa. Niin... Sä oot ihan hypeistä niinku <laughs> tästä se valmiin. Mä, mä, mä tiedän. Kato, oot se kummi ei, mä oon kummi ja sit, kato, mä oon sisällön fani. Mä tykkään niin, tästä varma. formaatista, ja mä silleen, niin kuten sanoin, niin mun iso intohimo on nämä hetket, kamerat käy, punalamppu palaa, ja ollaan hetkessä, ja game, game show, mutta... Öö, Mielipide kryptoista, no siis ei, ei siis, mulla ei oikeus sille, että mä en tajua niistä niinku kryptoista oikeastaan yhtään mitään. Et mä en ole niihin tutustunut, mä en ole ollut semmoinen krypto fani oikein ikinä, Mä, en, mä, mä oon semmoinen, että sä niinku klassisen, klassisen, niinku, klassisen valuutan mies, että mulla on paljon turvallisempi olo, jos mä nyt annan sulle vaikka tässä 500 euroa, niin se, että se menee tonne, tonne tota – keskuspankkiin, niin tuntuu turvallisemmalta kuin se, että se lähtee mm. jotain. Että, että mä, mä en ole, mä niistä oikein innostunut. Että... Oletko se kryptamies? Mitä se meinaa? Eikö se ole joku tällainen vähän niin kuin sudoku tai joku tällainen <lientä? sanaristikko <lientä> peli? <lientä lientä lientä> peli. Onko semmoinen kryptojen vastus? Ku, ei, ku, mu, mun mummo pelasi noita ennen. Mun pitää katsoa. Mulla, mulla, mulla. mä en tiedä yhtään, okay, mistä okay, hetkellä. Yeah, <lientä> <yeah>. Krypta. <lientä> <lientä> Ei, en mä tiedä, oliko se sittenkään. Kyllä se on, kyllä se on. Se on joku peli. Täältä tulee vaan kirkkoja, kun Kyse Joo. Vähän <laughs> <Mä en ole, laughs> kyseenalaista sitten. <laughs> Mutta mut en mä ole silleen tutustunut, en, mä, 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 en ole syttynyt niin silleen, että mulla ei ole niin sellaista mitään niinku hullu, fiilistä. Että, et ehkä se pitäisi mulle silleen jotenkin, sit kun kaupassa jotenkin sä pystyt maksamaan, niin että se tulee tähän meidän niinku päivittäiseen elämään, että että, että joten, jotenkin ehkä, ehkä sitten sitä alkaa vähän niin kuin, se on mulle vielä vähän tähtien niin sanotusti. Sotaan. Mä veikkaan, että tästä tehdään TikTokki, niin siellä on nyt 18 ihmistä kertomassa sulle, että miksi kryptoihin pitää sijoittaa. Niin sit sä voit niitä lukea TikTok-kommentteja ja miettiä, että vakuuttaako ja... sut vai ei. Kyllä, ja sit kyllä mä mielessä on tutustunut, että friend, friend on niistä puhunut, puhunut mulle, puh mulle, ja muuta ja fiilistellyt. Että mä, mä huomaan noissa on ehkä sellaisen, että, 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 se on semmoinen intohimo monelle selkeästi. Mm -hmm. että monta se niin kuin aidosti kiinnostaa se juttu silleen tuommoinen niin pilvivaluutta ja näin poispäin. Että et si näin. Siinä pitää ehkä olla semmoinen niinku, tietynlainen fiilis Kyllä Mutta mä... tsemppiä kaikille, kun laitat, tehän siinä mitään väärää. Se on ihan oikein, muuta kuin rahaliikkeellä. Tsemppiä kaikille. <laughs> mä mä tarvitsin tsemppiä. Mä en löytänyt edes sitä koko peliä mistään. Mä nyt varmaan sanoin jonkun ihan väärän sanan tässä. No, ei se mitään. Harmittaa. Ei, mutta, mutta... On, tää tämä on tämä ruudukko homma. joo, okei. Okay. Niin, tämä on ruudukko. Mä joo. ajattelin, että mulla on tällainen hyvä täsmäisku tähän tällainen, että ei, mut se mä, mä tiedän jotain. kuin pannukakku. Mutta niin. mut, mä kysyn tähän siis, on, onko teillä kryptois kiinni? Mulla ei ole. Okei. Okay. Mulla on yhden rahaston kautta. Okei. Okay. Ja sitten okay. on mulla niin kuin Etherin, jossain salkussa ollut ihan niin kuin pieni osuus se pitkään. En koske siihen, enkä ole koskenutkaan. No. Mutta kryptoindeksi on sellaista niin rahastoa. Okei. Okay. Tai se on sellaista johdannaisten kautta sijoittaa kryptoihin. Tämä homma lähti liikkeelle mun mielestä. Me kysyttiin, oliko se Jussi Ridanpää vai Kim Väisänen? Jompikumpi. Jompikumpi. Me kysyttiin siltä, että mikä on mielipide Bitcoinista. Ja sieltä tuli niin sellainen niin ränttivastaus. Ja sieltä sai TikTokissa ihan sikän näyttökertoa. Ja sitten silleen, että hei, tämähän on hyvä. Että kysytään että tämä aina. Sitten, tuli semmoinen niin kuin klassikko. Ja nyt me ollaan mietitty, että vaikka 30 vuoden päästä, niin meillä on tämmöinen valtava katalogi niin kuin erilaisten niin kuin suomalaisten ultramenestyneiden ihmisten niin kuin mielipiteitä eri niin kuin, urista ja, ja niiden mielipiteitä kryptovaluutasta voidaan katsoa, että kuinka väärästä tai oikeassa niin kaikki olisi sijoituskästissä. Kim Väisän, legenda. Mm. Se on legenda. Se on, se on legenda. Mä oon monta, monta vuosien saatossa kuunnellut monta haastattelua tai muuta, niin se on kyllä vakuuttava, niin, Just näin. vakuuttava ty tyyppi. Kuka on lempivieras, kuka on täällä käynyt? Onko se se Matti. Mattia, Ahokas. Matti Ahokas, ehdottomasti Matti Ahokas. Matti Ahokas. Formula, formula on sisällä. Ja, ja tuota, siis... Mutta mut se on varmaan, koska te, te kuitenkin, kuitenkin niin kun puhutte paljon kovaa asiaa, niin se oli, mm. sekin on ollut sellainen jakso, mitä mä oon kuunnellut, missä mä oon oppinut paljon. Okay. Että jos täällä on ollut tuttuja vieraan tai muuta, frendejä, ketä teillä on täällä vaikka ollut sun muuta, niin sitten, sitten tota, ne on sille ehkä semmoista tutumpaa kauraa mm. tai jostain tubesta. Niin sitten se on ollut mm. hauska heittäytyy heittäytyä moniin tuommoisiin sijoitus- tai talousjaksoihin, niin ne on ollut semmoista. Ja sitten nämä pressa, nämä oli hauskat, nämä myös nämä pressa jutut, mitä teillä oli sun muuta. Et se oli siistiä, että te kävi täällä kaikki tyypit käynyt, niin kovi hahmo jätkät te olette tänne ottanut. Se, se on ollut, makeat. Kiitos, kiitos paljon. paljon. Ja kiitos Jake, että tulit sijoituskästi. Kiitos. Kiitos. Tämä oli ihan sika hauska. Se, oli. Hei, ihan mahtavaa. Tämä... Tämä... oli kunnia tulla, niin erittäin iso kiitos, että kutsusta ja että sai tulla. – Näillä me jatketaan. – Se Kyllä, tosi oli meidän, meidän puolella, niin, ja oli kun... mahtavaa levota sen. Niin, – mulla ainakin oli tosi levota ollut jotenkin. – Oliko? Oli Okei. Okay. Niinku, – es... Sulla on sellainen vaikutus. – Okei. – Joo. Se on et... niinku et... hyvä juttu. – Onko se niinku huono? – Ei, se on hyvä juttu. Okay. – <svai -tos> Joo, joo, joo. joo – Tulee joo. sellainen rento fiilis, mm. niin sitten itekin sanoo niin kuin kaiken, minkä sylkisuuhun tuo ja sitä ajaa itteensä ihan bussiin. Niin, okay. – niin tässä tällä hetkellä myös. <sv> – Joo, sä oot ihan bussissa. Teemuhan lähti tästä kävelee, niin... Tippuu no liukoportaa täällä, ei tie, anteeksi, eihän <coughs> nyt jumalauta, ei mitään. Niin mä hyppään sitten sinne Kartinakaupungin jokeen. jätejokeen ja lähden siitä rakentelemaan ihan rauhassa viikonloppuun. Niin. Just näin. Mutta kiitos kaikille äijille ja terveisiä katsojille. Hei, miksi pitäisi tilaa sijoituskästin kanava? Mm. Voit sä haippaa sillä sun energiaa? Pikkasen nyt. Sä oot, sä oot ammattitubettaja, niin, kuin niin, <coughs> niin, niin ku, selitä, kun me ollaan aivan silleen e. ki, täs, kiitos ja seuratkaa, mutta meillä ei ole mitään semmoista Olisiko tässä mun uusi sellainen, uusi tota, liiketoiminta, uusi haaru, uusi tulona uusi sille. Että jengi niitä tilaamat paikalle sille. Kertoo, että miksi sopii. Minkä takia sun kantsi tilaa putkimies Laakkonen? putkimies Laakkonen? on se jäbä, joka ensinnäkin tulee sun kämppään, hieroo sun daamin niskat kuntoon, tekee aivan kaiken, minkä sä pyydät ja myös korjaa teidän. Mikä se on se? Teet sä putket sä lämpömesisäiliö himas? Mikä se on se? Pannuhuone. Aa. Mitä? Meillä oli ihan vittu lait. Meillä oli oikeasti Meillä oli pannuhuone. Meillä oli pannuhuone. 70-luvun omakotitaloushan on pannuhuone, tiedätkö? Niin putkimies Laakkonen käy oikeasti teidän pannuhuoneessa ja, ja, ja hoitaa muutenkin koko perheen kuntoon, niin tilaa putki myös <laughs> Hoitaa mä koko perheen. Mä tulen sen oman mikin kanssa. Mä että kävelen sen mestona. Morjesta, hei, morjesta. Että... <laughs> ja, ja, Jaakko, jo. miten sä luulet, että tilaako ne perheen faijat sen palveluun, jos lisäpalveluun että hieroa sun vaimon hartiat? Joo. Niin onko se niin kuin myyvä juttu vai ei? ei voi sitten hei, meitä mahtuu aika moneen junan. Mutta sun laukkos, ei pitänyt mainostaa ja Ei hetkinen, mitä, eikö hetkinen siis, mitä mitä sä tarkoitit? Siis tavallaan se, että se hieroo sen... Tilaajan daamin hartioita tai sä silleen... <tilaan> silleen sanata. Aa, niin tavallaan, että se niinku hieroo sen vieraan daamin hartioita. Niin tavallaan siis hän, hän tekee hieronnan siinä samalla. Se oli se mun pointti. – Se oli se mun pointti siinä. <täkki> – <täkki> Mun tai Teemun pointti oli se, että miksi sijoituskästi pitää tilata, eikä putti myös laakko. Niin... – No kuunnelkaa <täkki> ihmeessä sijoituskästi, Täällähän on niin, niin nuori, hyvä energia ja jätkät tekee oma, omaa juttua suurella suurel intohimolla ja ennen kaikkea isolla ammattiylpeydellä. Kun tuutte tänne, niin kaputsiinot laitetaan mukiin ja jätkät tekee tätä tota oikeasti rakkaudesta lajiin. Tänne tuskin tullaan hirveän monta kertaa suorittaa. Ja hyviä vieraita ja, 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 ja tota, hyvä buuki ja hyvä taustatiimi. Niin Kyllä teillähän tulee kovia vieraitten. Joo, se, oli, amerikaino, mitä oli sunkupissa. Ja, mä tiedän ihan kaikki. mä tiedän jokaisen. joo, mutta se oli amerikaino, mitä oli sunkupissa. Oli. vaan valehteli. Ah, okei, joo. Kaura Maido, niin on semmoinen niin kuin Katsotte, huomaatte, että tätä niin kiva tehdä, että mä en niin lopeta tätä. Niin. Näin äijä joutuu lyödä tää puhuta. No niin, on Kyllä, ei muuta kuin puhutti pannuhuone. Kiitos Jaakko, kiitos rakkaat kuuntelijat ja katsojat ja jos Jaakko on uskominen niin sijoituskästin kanava kannattaa tilata, se on ilmaista ja auttaa meitä ihan helkutin paljon, joten nähdään me kuule ensi kerralla, moikka moi moi